Matemaattis-luonnontieteellisen tiedekunnan määräämänä kustoksena julistan väitöstilaisuuden alkaneeksi. Arvoisa Kustos, arvoisa vastaväittäjä, arvoisat kuulijat. Elämme tuntemattomalla planeetalla. On kulunut lähes 300 vuotta siitä, kun Carl von Linné lähetti opiskelijoitaan ympäri maailmaa. Mukana oli turkulaisiakin opiskelijoita. Tavoitteena oli koota kaikki maailman lajit yhteen kansiin. Tavoite osoittautui haastavaksi. Lajeja oli paljon enemmän kuin Pohjolassa oli osattu kuvitella. Ja vielä tänäkin päivänä, lähes 300 vuotta myöhemmin, ylivoimaista enemmistöä maapallon lajeista ei ole löydetty. Lajit jakautuvat epätasaisesti maapallolla. Tunnetuin lainalaisuus on se, että lajeja on sitä enemmän, mitä lähemmäs päivän tasajaa mennään. Vaikka tämä havaittiin jo vuosisatoja sitten, ei tarkkaa syytä edelleenkään tiedetä. Ja osa syy siihen, ettei tiedetä, on puutteellinen lajitietomme. On ylipäätään vaikea selittää, miksi lajeja löytyy enemmän joistain paikoista ja vähemmän toisista, jolle me edes tiedetä, kuinka monta lajia maapallolla elää. Mistä päästäänkin tutkimusryhmääni ahmaspistiäisiin. Nämä ovat loispistiäisiä, naaraat munivat esimerkiksi perhosen toukkien sisään, muna kuoriutuu ja syö isäntänsä elävältä. Ne ovat siis huippupetoja ja säätelevät muiden niveljalkaisten kantoja. Ja ahmaspistiäisiä löytyy kaikkialta maailmasta. Lajeja arvioidaan olevan yli 100 000, jos tämä arvio pitää paikkansa, tämä olisi maailman monimuotoisin eläinheimo. Ja suurin osa lajeista ei kuitenkaan ole vielä löydetty. Ja vielä hiljattain luultiin, ettei ahmaspistiäislajeja olisi sen enempää tropiikissa kuin lauhkeammilla vyöhykkeillä. Tai toisin ilmaistuna, maailman ehkä suurin eläinheimo ei noudattaisi samaa luonnonlakia kuin lähes kaikki muut eliöt maapallolla. Kyseessä saattaa kuitenkin olla puutteellisen tiedon tuoma harha. Viime vuosikymmenten aikana lukuisat turkulaiset ja muut tutkijat ovat keränneet Etelä- ja Keski-Amerikasta pistieslajeja. Näissä on löytynyt lukuisia uusia pistieslajeja. Vaikuttaa siltä, että tropiikissa saattaisi kaikesta huolimatta olla runsaasti ahmaspistieslajeja. Tarkkaan me emme kuitenkaan tiedä. Ja tämä oli tilanne väitöskirjani alussa. Oli syytä epäillä, että tropiikin ahmaspistiäisten monimuotoisuutta oli reilusti aliarvioitu. Emme kuitenkaan tienneet, pitikö tämä paikkansa Etelä- ja Keski-Amerikan ulkopuolella muualla tropiikissa. Väitöskirjassani keräsin ahmaspistiäisiä Afrikan trooppisesta metsästä. Keräsin hyönteisiä Kibalen kansallispuistossa läntisessä Ugandassa. Tämä on suojeltu metsäalue, joka on aiemmin ollut
yhteydessä Kongon sademetsään ja edustanut Kongon sademetsäalueen itäisintä reunaa. Kuten pienemmästä kuvasta näkyy, niin yhteys länteen on sittemmin katkennut, tilalle on tullut viljelyksiä ja asutusta. Keräsin hyönteisiä malespyydyksillä. Hyönteiset lentävät näiden telttamaisten pyydysten välikankaaseen ja yrittävät kiertää esteen yläkautta. Ne päätyvät lopulta ylhäällä olevaan kerupulloon, jossa oleva etanoli säilöi ne. Asetin metsään 34 pyydystä vuoden ajaksi ja tyhjensin pyydykset keskimäärin 2 viikon välein. Tutkimusalueelta löytyy monenlaista metsää. Jaoin metsän 5 karkeaan metsätyyppiin. Tärkein, jossa oli eniten pyydyksiä, oli koskematon metsä. Tätä metsää ihmiset eivät juurikaan ole muokanneet. Ja erottelin koskemattoman metsän kosteikot omaksi metsätyypikseen. Nämä pyydykset olivat esimerkiksi purossa tai suossa tai muussa vetisessä ympäristössä. Häiritty metsä. Näillä alueilla hakattiin noin joka toinen puu 60-luvulla. Eroa ei käytännössä heti huomaa metsässä kulkiessaan. Tämä on kuitenkin tropiikki, jossa kaikki kasvaa nopeasti. Mutta tarkemmin kun katsoo, niin puusto on hieman harvempaa, hennompaa ja latvusto on avoimempaa. Ja ennen kuin kivaalia suojeltiin, alueelta oli hakattu laajia metsäalueita ja tilalle perustettu puuplantaasia. Nämä plantaasit hakattiin parisenkymmentä vuotta sitten suojelupäätöksen jälkeen, ja niiden annetaan nyt palata takaisin luonnontilaiseksi metsäksi. Ja nämä alueet ovat erittäin vaihtelevia. Osa alueista on täysin aukeata, varsinkin sellaisilla alueilla, joissa norsut tallavat kasvillisuutta. Toisia alueita peittää jo erittäin järeä puusto. Laitoin lisäksi 2 pyydystä metsän ulkopuolelle. Yksi oli teeviljelmän laidassa ja toinen oli tutun takapihassa banaanien kyljessä. Keruuvuosi tuotti valtavan aineiston. Toin Suomeen 876 näytettä, eli noin 100 litraa hyönteisiä. Erottelemme Turussa näistä noin 100 000 loispistiäistä. Ja käsittelin väitöskirjani varten yhden alaheimoista porapistiäiset, joita löytyy myös Suomesta. Niiden yksilöitä oli noin 450 ja jaottelin ne 6 lajiin. Koko muu aineisto odottaa yhä käsittelyä Turun yliopiston eläinmuseolla. Hyönteisten lisäksi keräsin tausta-aineiston. Keräsimme pyydösten ympäriltä peruskasvillisuustiedot ja lahopuun määrän. Ja sain myös tutkimusasemalta perussäätiedot, lämpötilan ja sademäärän. Väitöskirjan tulokset on jaoteltu 4 julkaisuun. Ensimmäiset 3 on jo julkaistu, 4. ei ole julkaistu muualla kuin tässä väitöskirjassa. Havaitsin, että pienikin otoskoko riittää erottelemaan metsät hakkuuaukeista. Selvitin, milloin ja missä päin metsää porapistiaiset lentävät. 3/3 lajeista oli tieteelle uusia. Ja vaikuttaa myös siltä, että Amazoniassa sijaitsevilla tutkimusalueillamme olisi Ugandaakin enemmän lajeja. Ensimmäinen näistä tuloksista perustuu aiemmin kerättyyn aineistoon. Ennen kuin menin Ugandaan, käsittelin museolta löytyvän pistiäisaineiston, joka oli kerätty samalta alueelta. Siinä oli yllättävän vähän loispistiäisiä, vain 1212, mutta tulokset vaikuttivat silti lupaavilta. Näinkin pienestä aineistosta näkyi eroja eri metsätyyppien välillä. Ja mikä tärkeämpää, tulokset viittasivat siihen, että kaikkia lajeja ei oltu vielä löydetty. Tämä kannusti menemään Ugandaan keräämään lisää. Toisessa julkaisussa
Sain sellaista tietoa pistiäisten elintavoista, jota ei juuri koskaan saada tropiikissa. Sain selville, että porapistiäiset lentävät mieluiten sateettomalla säällä. Niitä löytyi eniten lahopuun läheltä, mikä oli odotettavissa, koska näiden uskotaan loisivan lahopuun sisällä eläviä toukkia. Pistiäisiä tuli sitä enemmän, mitä luonnontilaisemmassa metsässä pyydys sijaitsi. Lajeja tuli 6. Näistä 2 oli tieteelle uusia. Kuvassa alimpana olevat 2. Ja ennen tätä työtä koko Afrikasta tunnettiin vain 30 porapistiäisyksilöä. Ei siis lajia, vain 30 yksilöä. Kasvatin tämän kokonaisuuden 489 yksilöön. Ja katsastin myös koko Afrikan porapistiäiset. Nyt lajeja tunnetaan 13, tai sittemmin on vielä yksi laji löytynyt, eli 14 tällä hetkellä. Ja miten lajimäärä sitten vertautuvat Amazoniaan? Suora lajimäärä vertaaminen ei ole mahdollista, koska emme ole millään alueella saaneet saaliiksi kaikkia lajeja, mitä alueella elää. Ugandasta tuli kuitenkin vähemmän lajeja saaliiksi, vaikka yksilöitä tuli enemmän. Ja tämä on vahva merkki siitä, että Amazonian tutkimusalueellamme on enemmän lajeja kuin Ugandassa. Se, päteekö tämä ero laajemmin Afrikan ja Etelä-Amerikan välillä, selviää vasta, kun olemme keränneet pistiäisiä useammalta tutkimusalueelta. Väitöskirjan tuloksista voi vetää 3 johtopäätöstä. Ensinnäkin Afrikassa elää monimuotoinen lajisto, jonka tunnemme yhä äärimmäisen huonosti. Löysin yhdeltä pieneltä tutkimusalueelta enemmän porapistiäisyksilöitä kuin oli sitä ennen vuosisatojen aikana kerätty koko Afrikan mantereelta. Löysin myös 2 uutta lajia. On myös ilmi selvää, etten löytänyt kaikkia tutkimusalueeni lajeja. Loppu-Afrikaa ei ole tutkittu läheskään yhtä tehokkaasti, joten sieltä voi löytyä vielä valtavasti lisää lajeja. Laaja otostus vaikuttaa toimivan, ja laajalla otostuksella tarkoitan tässä, että pyydyksellä tuodaan suuri määrä metsään ja niitä käytetään kokonaisen vuoden ajan. Tämä otostustapa antoi meille yli 100 000 pistiäistä, mikä tekee tästä yhden suurimmista aineistoista, mikä on koskaan kerätty tropiikissa. Kun siihen vielä yhdistettiin perussää- ja kasvillisuustiedot, saimme arvokasta tietoa pistiäisten elintavoista. Laaja otostus on myös edellytys sille, että eri alueita voidaan verrata. Yleensä tropiikissa kerätään hyönteisiä vain lyhyen ajan ja muutamilla pyydyksillä. Nämä tulokset ovat ihan käyttökelpoisia, mutta niitä ei voi käyttää vertaamaan eri alueita. Entä se, mistä aloitin tämän johdannon? Paljonko niitä lajeja nyt loppujen lopuksi on, ja miten ne levittäytyvät maapallolle? Emme edelleenkään tiedä. Vaikuttaa kuitenkin todennäköiseltä, että koko tropiikista vielä löytyy lukuisia uusia pistiäislajeja. Vanha käsitys siitä, ettei tropiikissa olisi runsaasti lajeja, perustui pieniin otoskokoihin. Sellaiset eivät yksinkertaisesti riitä tropiikissa, mistä väitöskirjani on vain yksi lisäesimerkki. Suosittelenkin vastaavia laajoja otostuksia useilla alueilla eri puolilla tropiikkia. Tässä väitöskirjassa tutkin maapallon ehkä monimuotoisinta eläinheimoa, ahmaspistiäisiä, ja tutkin niitä monimuotoisimmassa elinympäristössä, trooppisessa metsässä. Tulokset osoittavat, että planeetallamme elää runsas lajisto, josta emme juuri tiedä mitään. Suurinta osaa emme ole edes löytäneet. On kulunut lähes 300 vuotta siitä, kun Linné lähetti opiskelijansa luetteloimaan kaikki planeettamme lajit. Niinä 300 vuotena lukuisat turkulaisopiskelijat ovat osaltaan kerryttäneet luetteloa. Elämme siitä huolimatta yhä tuntemattomalla planeetalla.
Pyydän teitä, arvoisa dosentti Atte Komonen, tiedekunnan määräämänä vastaväitteenä esittämäni muistutukset, joihin katsotte väitöskirjani antavan aihetta. Ilmasto muuttuu, Australia liekehtii, Amazonia raivataan rehuksi. Luonnon ystävälle viime vuodet ovat olleet karuja. Ihmisen aiheuttamien muutosten mukana häviää sukupuuttoon lajeja, joiden emme edes tienneet olevan olemassa. Lajien sukupuuttovauhti, lajikato, on niin suurta, että puhutaan jopa kuudennesta sukupuuttoaallosta. Luonnon monimuotoisuus on maapallolla jakautunut erittäin epätasaisesti. Viime aikoina uhat ovat olleet erityisen suuria maailman monimuotoisuuden kuumapisteissä, kuten Australiassa ja Amazoniassa. Afrikassa uhat ovat osin samoja, osin eri. Monin paikoin Afrikan väestö kasvaa yhä huikeasti ja maanosan taloudellisista mahdollisuuksista saa lukea lehdistä säännöllisesti. Luonnolle jaetaan kurjuutta. Tämä on se maailma, mitä Tapani Hopkinsin väitöskirja tutkailee. Hopkinsin väitöskirja On the Parasitoid Wasps of the African Tropical Forest and How the Species Richness Compares to Amazonia yhdistää taksonomiaa ja ekologiaa, mutta Afrikan ja Amazonian loispistiäisten vertailu tuo siihen myös eliömaantieteellisen otteen. Eliömaantiede kytkeytyy perustavanlaatuisesti luonnon monimuotoisuuden syntyyn ja vuosimiljoonien aikana tapahtuneisiin luonnonmaantieteellisiin ja evolutiivisiin prosesseihin. Kotisivuillaan Tapani Hopkins kirjoittaa vapaasti käännettynä: pitkäaikainen mielenkiintoni ei kohdistu pelkästään siihen, miten lajit ovat maapallolle levittäytyneet, vaan myös näiden säännönmukaisuuksien selittämiseen. Tavoite on hyvä, mutta haastava. Ilman luotettavaa tietoa eri alueiden lajistosta on lähes mahdoton löytää säännönmukaisuuksia ja selittää niiden syitä. Taksonomit ja ekologit tarvitsevat toisiaan. Perinteisesti ekologit ja taksonomit ovat kuitenkin hengailleet eri porukoissa. Panu Halme, Saija Kuusela ja Aino Jusleen kirjoittivat tästä Biodiversity and Conservation-lehdessä 2015. Yhtäältä monet ekologit hyötyisivät taksonomien lajinmääritystaidoista, mikä mahdollistaisi ekologisten ilmiöiden analyysin tarkemmalla lajitason resoluutiolla. Toisaalta monet taksonomit hyötyisivät systemaattisesti kerätystä aineistosta, missä suuret yksilömäärät auttaisivat arvioimaan lajien sisäistä ja välistä vaihtelua ja antaisivat tarkemman kuvan lajien elintavoista. Taksonomia keskittyy eliöiden kuvaamiseen, nimeämiseen ja luokitteluun. Mutta mitä ekologia on? Nykyään ekoeturiite liitetään hieman virheellisesti ympäristöystävällisiin autoihin, pesuaineisiin, matkailuun ja niin edelleen. Ekologia on kuitenkin tieteenala, joka tutkii eliöiden runsautta ja levinneisyyttä sekä niihin vaikuttavia tekijöitä. Väitöskirjassaan Hopkins tutki muun muassa elinympäristötyypin ja sateisuuden vaikutusta loispistiäisiin. Eli työ on hyvin tyypillistä ekologiaa. Ekologien tekemää tutkimusta voidaan hahmottaa myös dikotomioiden kautta, empiirinen versus teoreettinen tai kokeellinen versus havainnoiva. Luonteeltaan Hopkinsin työ on empiiristä ja havainnoivaa. Ekologinen tutkimus on nykyään yhä enemmän tilastomatemaattista rehvastelua, maailmanlaajuisten heterogeenisten aineistojen kiduttamista tieteen huippusarjoihin. Big datan sijaan meidän pitäisi kuitenkin puhua good datasta, siis hyvälaatuisesta, luotettavasta datasta. Nykyään tunnustetaan yhä laajemmin, ei pelkästään biologiassa, vaan muissakin tieteissä, että monet tutkimustulokset eivät ole toistettavissa. Näitä tärkeitä teemoja Hopkins sivuaa useaan otteeseen väitöskirjansa osajulkaisuissa. Hopkinsin väitöskirjan todelliset sankarit, tai tieteellisemmin vastenmuuttujat, ovat ahmaspistiäisten heimoon kuuluvat porapistiäiset,
vaikka osatyössä yksi tarkastellaan ahmaspistiäisiä laajemmaltikin. Ahmaspistiäiset eivät ole mikään heittopussi. Ne jakoivat maapallon dinosaurusten aikaan ja ovat nykyään todennäköisesti maailman lajirikkain eläinheimo, kuten Hopkins lektiossaan kertoi. Ahmaspistiäiset ovat loispistiäisiä, eli ne loisivat muissa niveljalkaisissa. Porapistiäiset erityisesti puuaineksessa elävissä kovakuoriaisen toukissa. Populaatioekologisessa loistutkimuksessa erityistä huomiota on saanut loisten mahdollinen kyky säädellä isäntiensä populaatiokokoja. Asiasta on jopa kinasteltu. Näin korona-aikana on myös hyvä muistaa, että isäntä-lois-dynamiikka on pohjimmiltaan samojen lainalaisuuksien sanelemaa kuin isäntävirusdynamiikka. Maailmankuulu yhdysvaltalainen ekologi, saarimaantieteen toinen isä Robert Bob MacArthur kirjoitti vuonna 1972 Geographical Ecology-kirjan johdannossa seuraavasti. Tieteen tekeminen on säännönmukaisuuksien etsimistä. Ekologiassa paras henkilö niitä etsimään on luonnon ystävä, joka rakastaa havainnoida muutoksia linnustossa vuoren rinnettä kivutessaan, tai muutoksia kasvistossa mantereelta saarille, tai muutoksia perhosissa lauhkealta vyöhykkeeltä tropiikkiin. Tapani Hopkinsin väitöskirjaa lukiessani olen vakuuttunut siitä, että filosofian maisteri Hopkins on Robert MacArthurin kuvaama luonnon ystävä. Mutta siirretään luonnonystävyys hetkeksi sivuun ja tarkastellaan väitöskirjan tieteellistä antia. Sitä, mitä Hopkinsin tarjoilemat luvut kertovat meille elämän monimuotoisuudesta ja minkälainen tieteellinen prosessi on ollut noiden lukujen takana. No niin. Aloitetaan klassikolla, eli miksi aloit tehdä väitöskirjaa tästä aiheesta? No, siihen on annettava melkein rehellinen vastaus. Kyseessä oli niinkin tieteellinen hyvä syy kuin silloin, kun olin gradun saanut valmiiksi, niin päättelin, että seuraavaksi haluan tropiikkiin. En ole koskaan ollut tropiikissa aikaisemmin ja haluan tutustua sen alueen luontoon. Ja lisäksi ajattelin, että lajien monimuotoisuus ja se, että miten lajit kehittyvät, että mikä määrää niiden määriä myöskin kiinnostaa. Eli semmoinen perus tahdon tropiikkiin, tahdon tutkia lajeja. Sitten mä marssin Ilarin luokse, eli ohjaajan Ilari Sääksjärvi. Otin yhteyttä ja kerroin, että tämmöinen kiinnostaisi, onko mitään ideoita, miten tehdä tämä. Ja kaikki, jotka ovat tavanneet Ilarin, tietää, että Ilarilla on ilmiömäinen kyky saada ihmiset kiinnostumaan pienistä mustista ettiäisistä, että kukaan ei näe muuten. Ja Ilari ties kertoa, että oli kerännyt aikanaan Amazoniasta suuren määrän loispisteessä lajeja, oli pyöritellyt mielessään sitä, että pitäisikö niitä kerätä muualta tropiikista. Siitä se sitten lähti. Ja kiinnostuksen kohteita tosiaan oli, haluan talsia sademetsässä. Ja sitten aina on kiinnostunut myöskin selvittää, että miksi niitä lajeja on niin paljon kuin niitä on. Joo, se noin kuulostaa ihan järkiperusteelta. Vaikea olla eri mieltä. Mainitsit tuossa Turun pitkän perinteen hyönteistutkimuksessa ja monimuotoisuuden selvittämisessä, niin laittaisitko nyt tämän oman työsi tähän erityisesti loisten osalta tai hyönteisten osalta tähän Turun jatkumoon? Äsken mainitsit, että Ilari Sääksjärvi ohjaasi on ollut, mutta onko sitten siinä Linneen ja Sääksjärven välissä ollut jotain? Mä melkein asettaisin sen ihan monen vuosisadan jatkumaan. Se on semmoinen luonnosta kiinnostuneiden tyyppien jatkuman. Sellaiset, jotka ovat marssineet ulos maailmaan, yrittäneet selvittää, että mitenkäs nämä eliöt, joiden kanssa me jaetaan planeetta, niin miten elää, ketä heitä on. Turussahan on ollut suuri määrä
määrä just tämmöisiä innokkaita luontoon tutustuvia luonnon tutkijoita pitkän aikaa. Meillä on Turun yliopiston eläinmuseolla kokoelmia aina 1800-luvun alusta lähtien, että porukka on marssinut tai purjehtinut tai muuten kulkenut ympäri maailmaa, kerännyt kaikkea, mikä vastaan tulee, ja sitten tuonut sen takaisin Turkuun ja puolet ajasta sitten unohtanut sen sinne, koska haluan mennä keräämään lisää. Ja tämä on tismalleen samalla periaatteella kerätty. No, tyypillinen ongelma lajifriikkien kohdalla. No miten mikä sun arvios on suomalaisen loispistiäistuntemuksen tasosta verrattuna niin kuin muihin maihin? Ei pelkästään tropiikkiin, mutta että muihinkin. Sanoisin, että suomalaisista tunnetaan verraten hyvin. Meillä on arvioita, että ahmaspistiäislaji olisi noin 2700, ja mä olisin yllättynyt, jos se kovin paljon tuosta kasvaa. Jolle oteta huomioon tietysti kaikkea kryptisiä lajeja, mitä DNA-tutkimus saattaa vielä paljastaa. Ja sitten suomalainen pistiäistutkimus, niin siinähän tutkitaan myös muita kuin suomalaisia lajeja. Ja totuus on, että trooppisten eloispistiäisten yksi tärkein tutkimuskeskus on Suomi ja varsinkin turkulaiset tutkijat. Että täällä ollaan jostain syystä kiinnostuttu just niihin. Joo, no hyvä, nyt ollaan, saatiin Turku maailman kartalle tässä, se on aina hyvä. Robert MacArthurin mukaan tieteen tekeminen on säännönmukaisuuksien etsimistä, mutta tiede itsessään on eri asia kuin tieteen tekeminen. Mitä tiede on Tapani Hopkinsin mielestä? Tiede, joo. Tieteen tekeminen on just sitä säännönmukaisuuksien etsimistä, mutta se tiede tai ainakin tieteellinen menetelmä on sen tarkistamista, että sitten kun se säännönmukaisuus on löydetty, pitääkö se oikeasti paikkaansa. Kun ihmismielellä on erittäin ilmiömäinen kyky nähdä säännönmukaisuuksia kaikkialla, keksiä, että näinhän asia menee, sen jälkeen se pitää tarkistaa, varmistaa, että se säännönmukaisuus, minkä minä olen pääni sisällä kehittänyt, se oikeasti vastaa todellisuuteen. Ja oletuksena on, että tuolla ulkona on joku objektiivinen todellisuus, johon verrataan näitä meidän omia teorioita ja ajatuksia, että miten maailma toimii. Joo, katsotaan. Toi kuulosti aika järkevältä kaikki. Katsotaan. Tuosta laitetaan jakoon. Nyt pitäisi näkyä. Tässä on yksi määritelmä. Ja täällä nimenomaan näkyy tämä systematic study. Tietyllä tavalla, mitä tuossa itsekin hait, että pitää systemaattisesti selvittää niitä asioita. Tutkitaan systeemien rakennetta, mitä sä oot omassa työssäsi tehnyt. Varmaan olet samaa mieltä, että malaisen pyynti on aika käytännöllistä toimintaa. Varmaan siinä taustalla sitten ollaan samaa mieltä, että siellä on jonkinlaista intellektuaalistikin toimintaa ollut takana, kun olet väitöstilaisuuteen saakka päässyt. Ja nimenomaan havainnoiden olet tutkinut, että aika hyvin näyttäisi oma tutkimuksessa menevän tähän tieteen määritelmään, että se on tietenkin hyvä lähtökohta, että työ on tiedettä, kun ollaan Vielä kun saadaan tuo experiment mukaan, niin sitten ollaan saatu kaikki ruksattua. Joo, mutta jotain pitää jättää postdoc-vaiheeseenkin, että siinä mielessä. No joo. Sitten mennään johdantoon tai tähän summaryosioon. Ja ihan työn otsikkoon, jos mietitään, sanot siinä, että on the parasitoid wasps. Ja vähän tuossa lektiossakin mainitsit, että ne on petoja. No mitäs nyt tämmöinen maalikko, joo, joka ei tiedä, että mikä on pedo ja loisen ero, tai, niin voisitko vähän selventää? Joo, se on se ikuinen kysymys, että miten määritellään nämä loispistiäiset. Suomessakin niitä yleensä kutsutaan loispistiäiseksi. Nehän on ainakin mun määritelmän mukaan petoja. Ne
tappavat isäntänsä yleensä ahmaspistiällä varsinkin on se yksi yksilö, eli se yksi muna, joka munitaan isännän sisään. Se kuoriutuu, syö isäntänsä elävältä ja sen jälkeen lentää pois. Eli se on tappanut isäntänsä ja syönyt sen kokonaisuudessaan, niin mun määritelmän mukaan se on peto. Mutta toisaalta se, että miten ne tappavat isäntänsä, niin se ei ole oikein tyypillistä pedolle. Normaali peto ainakin mielikuvissa on semmoinen, joka tarraa kiinni isäntään tai saaliseensa, tappaa se heti ja syö sen välittömästi. Nämä elää samalla tavalla kuin loiset siellä sisällä. Aloittaa elämänsä loisina ja sitten lopulta vasta tappaa viikkojen jälkeen isäntään. Eli semmoinen, ehkä paras termi olisi peto, joka käyttäytyy vähän samalla tavalla kuin loinen, mutta se on vähän liian pitkä termi. Niin se, onko se vähän semmoinen värimalli niin perusparasiitista, joka ei niin kuin tapa isäntäänsä ja sitten on peto, joka tappaa heti, niin sitten ollaan vähän niin kuin... Joo, ja sitten meidän ihmiskielet, kaikissa kielissä yrittää kinastella, että miten ihmeessä tämmöistä kutsutaan. Sanotaanko me sitä pedoksi vai sanotaanko me sitä loiseksi. Englannin kielessä se on ratkaistu niin, että sanotaan parasitoid, eli ikään kuin loinen. Mikä vaan tarkoittaa, että kaikki joille mä olen ikinä englannin kielellä kertonut, että jos tutkin parasitoid wasp, niin kaikki vaan tuijottaa tyhjään ja katseen, että mikä ihme se on. Joo, se ei ole helppo. No miten sitten, miten trooppinen metsä määritellään? Mikä tekee metsästä trooppisen? Niin, se on metsä, joka on tropiikissa, eli siinä noin 23 astetta pohjoista leveyttä ja 23 astetta etelästä leveyttä välissä olisi se yksinkertaisin määritelmä. No, mitkä on ne ympäristötekijät, jotka tekee siitä sitten poikkeavan, muista biomeista poikkeavan metsän muuta kuin vaan tuommoiset keinotekoiset latitudirajat? Joo. Sehän on valomäärä, lämpötila, usein myös sateisuus. Silloin kun ollaan tropiikissa siinä päivän tasa-ajan kummallakin puolella, silloin on kunnolla valoa, kunnolla lämpöä, yleensä myös sataa. Ja lisäksi semmoisia vuodenaikoja, mihin me Pohjolassa ollaan totuttu, niin niitähän ei ole. Missään päin tropiikkeja ei ole talvea tai kesää. Sadekausi ja kuivakausi saattaa olla, talvea ja kesää ei ole. Joo, okei. No nyt tiedetään, mistä me puhutaan, kun on otsikko käyty läpi. Jos mennään sitten siihen summaryn sivulle 9. Eli siinähän niin kuin se viimeinen kappale ennen sitä 1.2-osiota, niin käsittelet niin kuin lajeja, että minkä takia me ollaan kiinnostuttu ylipäätään lajeista. No miksi lajit ylipäätään on niin kuin tärkeitä? Sä et sitä tuossa hirveästi käsittele. Ohi menen mainitsen, mutta en muuten käsittele. Mutta useimmat biologit ottaa se itsestään selven, että laji on se tärkeä asia. Mutta pohjimmiltaan lajit on niitä peruspalikoita, joilla elämä rakentuu. Ja varsinkin meidän tietymys elämästä rakentuu biologiassa. Silloin, jos me halutaan tietää jotain luonnosta, yleensä me mennään ulos luontoon ja katsotaan, että miten joku laji käyttäytyy. Ei välttämättä, miten joku yksilö käyttäytyy, vaan miten laji käyttäytyy. Ja silloin, jos huomataan esimerkiksi Suomen osoitteessa, että kuuset ei kasva tietyn leveyspiirin pohjoispuolella, niin sitten me oletetaan, että tämä pätee koko lajin nimeltä kuuset. Sen sijaan, että sanottaisiin, että meillä on miljoona puuta, jotka näyttää vähän tältä, ja kaikista niistä ollaan huomattu, että ne kasvaa vähän eri paikassa. Miten sä näkisit sitten, että onko se lajien merkitys, nyt ehkä mitä tuossa sanoit, niin onko se tämmöinen välinearvo meille siis tieteessä tai jonkun muun käytännön kannalta, vai onko se sitten enemmän itseisarvoa, vai mitä, kumpaa siinä on? Sanoisin enemmän välinearvoa ihmiselle silloin, kun me yritetään hahmottaa, että miten maailma toimii.
Mikään elävä oli jo metsässä, ei onko tämän välitä paljon siitä, että mikä on lajin määritelmä tai mihin lajiin hän kuuluu, mutta meille se auttaa hahmottamista erittäin paljon. Toki siinä mielessä se jokaiselle lajille myös tärkeää, että nehän pystyy vain lisääntyä oman lajinsa edustajan kanssa, niin kyllähän niitä jotain pitää tietää siitä, että mikä on oma laji. Niin, eli siis joo, eli jos mietitään niin tieteen tekijän näkökulmasta, niin sitten tämmöinen lajikäsite on tietyllä tavalla välinearvo, joka auttaa meitä jäsentämään todellisuutta. Joo, jossain määrin myös keinotekoinen semmoinen, että mähän olen väitöskirjassa kuvannut tieteelle kaksi uutta lajia, mutta sekin on hieman määritelmä kysymys, että mitkä on eri lajeja, mitkä ei ole eri lajeja. No miten sitten käytännön, jos ajatellaan vaikka luonnonsuojelua, jos sun pitäisi perustella lajien merkitystä, niin vetoaisitko lajien välinearvoon tai että niistä on jotain hyötyä meille vai itseisarvoa? Siinä mä melkein vetoaisin siihen, että kaikilla eliöillä on itseisarvonsa, että välinearvo, mä en yleensä luontokappaleista puhuessa tykkää viitata. Mutta lajit on luonnonsuojelussa erityisen tärkeitä, että koska jos lajin kerran tuhoaa kokonaan, niin sitä ei saa koskaan takaisin. Jos me metsään ja ammutaan puolet karhuista esimerkiksi, niin se on huono niille karhuille, jotka tuli ammuttua, mutta ainakin tulevaisuudessa tulee silti olemaan karhuja siitä huolimatta. Mutta jos me ammutaan kaikki karhut, tuhotaan koko laji, niin sitten ei enää ole karhun karhua olemassakaan, ja niitä ei ikinä tule takaisin. Joo, toi oli, mä on samaa mieltä, että se väline tai tämmöinen niin kuin hyötynäkökulma johtaa aina semmoiseen keskusteluun siitä, että mitäs ne lajit, joista ei ole hyötyä, niin se on vähän haitallinen. Mutta laitetaan nyt tässä taas tämmöinen pieni filosofinen mietintä myssy päälle. Ja nyt pitäisi taas näkyä skriini. Tämmöinen hyvin teoreettinen tilanne. Tässä näet kaksi mäntymetsää. Kumpi näistä viehättää sun silmää enemmän? Vasemmanpuolinen, mutta mä en tiedä, että johtuuko se siitä, että mä olen sen verran näihin metsiin tutustunut jo. Okei. No, mites jos meillä olisi semmoinen tilanne, meillä olisi vaihtoehtoa nyt muuttaa vaikka metsien käsittelyä niin ja kaikkia muitakin lainalaisuuksia, että kaikki Suomen männiköt näyttäisi tältä vasemmanpuoleiselta kuvalta, mutta se johtaisi siihen, että yksi ahmaspistiäislaji häviäisi Suomesta sukupuuttoon. Ai. Toinen vaihtoehto sitten on se, että koko Suomi näyttää tältä, kun tässä oikeassa kuvassa, mutta yksikään ahmaspistiäislaji ei häviä Suomesta. Kumman valitset? Tämä vasemmanpuoleinen maisema, no, yksi laji häviää, oikea. Rehellisesti pitää sanoa, että jos joku väittää, että kaikki Suomen männiköt muuttuisi tuon oikeanpuolimaiseksi melkein puupelloksi, jos se väittää, että yksikään ahmaspistiäislaji häviää, niin ne kyllä valehtelisi päin naamaa. Melkein se olisi pakko olla tuo vasemmanpuolinen. Vasemmanpuolinen on paljon luonnontilaisempi metsä. Siellä näyttää olevan lahopuuta, mistä monet näistä hyönteisistä tykkää. Siinä ikään kuin uhrataan yksi laji, mutta ne muut lajit selviää. Kun taas tuo oikealla puolella oleva puupelto, niin jos kaikki Suomen metsät muuttuisi tuommoiseksi, mitä ne meillä on pelottavan asti menossa siihen suuntaan, jopa, niin jos kaikki Suomen metsät muuttuisi tuommoiseksi, niin kyllä siinä vähintään satoja lajia olisi sukupuuttoon heti. Eli me niinku hyväksyttäisiin tämmöinen sotaelokuvista tuttu collateral damage, että yksi laji saa mennä, jos silmää miellyttää toi maisema. No, jos yksi laji menee, jos vaihtoehtona on se, että 100 lajia menee. No ei tässä, sitä ei tässä hypoteettisessa tilanteessa ollut. No tietenkin tämä on sellainen filosofinen kysymys vähän se, että, niin kuin tämä, että jos on pakko valita, että
ohjaatko auton niin kuin yhden ihmisen päälle vai toisen, ja sitten voidaan varioida niitä ihmisiä. Mutta siis ehkä osoittaa sen, että välttämättä kaikissa päätöksissä tai kaiken arvottamisen taustalla ei pelkästään ole suoraan lajit, vaan siinä voi olla myös tämmöiset esteettiset asiat jossain määrin. Mutta joo, mennään nyt takaisin tähän todellisuuteen. Ja no minkä takia sun mielestä sitten lajiston tuntemus on tärkeää? Muuta kuin tämmöinen tieteellinen mielenkiinto. Niin, tieteellinen meidän mielenkiinto on se pohjimmiltaan on. Se tieteellinen mielenkiinto on se sama lapsenomainen mielenkiinto siitä, että miten maailma toimii ja mitä sieltä löytyy. Pohjimmiltaan se vaan, että luonto on kiinnostava. Jos haluaa luonnosta mitään ymmärtää, niin on pakko melkein tuntea lajit. Et ilman lajin tuntemusta ei pysty tehdä mitään muuta. Kaikki muu biologiassa pohjautuu siihen, että me tunnetaan lajit. Joo, ja varmaan niin kuin siihen liittyen juuri se, että myös luonnon suojelu, monimuotoisuuden suojelu ja sen huomioiminen vaatii se, että me tunnetaan lajistoa. Jokuhan joskus todennut Nerokmus aika hyvin sen, että emme arvosta sitä, mitä emme tunne. Mm. Emmekä suojele sitä, mitä emme arvosta. Eli tässä on myös tämmöinen ajatusketju taustalla. Okei, no sitten sama sivu. Jätetään nyt tämmöinen lajien filosofinen pohdinta taakse. Sä esität tässä, että 1.1 kohdassa, että lajit eivät ole tasaisesti jakautunut, tai itse asiassa 1.2 taitaa olla. Ja sivun 9 ja 10 siinä taitteessa, niin esität 3 hypoteesia kirjallisuudesta, jotka voivat selittää, että miksi tropiikissa on enemmän lajeja. Ekologinen, evolutiivinen ja historiallinen. Voisitko kertoa, että mikä näiden keskeinen ero on näiden hypoteesien? Joo. Mäpä samalla myös jaan sen sivun muille katsottavaksi. Täällä. Keskeinen ero on vaan se, että mikä on se perimmäinen tärkein syy, miksi tropiikissa on enemmän lajia yleisesti katsoen. Se ekologinen hypoteesi on se, mihin mä luen ittenikin. Siinä on ajatuksena vain, että tropiikissa on sen verran enemmän resursseja, enemmän valoa, enemmän lämpöä, että siellä on enemmän tilaa lajeille, ikään kuin enemmän ekologeroita olemassa. Ja sitten nämä evolutiiviset hypoteesit, ajatuksena on, että tropiikissa lajia kehittyisi nopeammin. Siinä missä Suomessa saattaisi kestää 1 000 000 vuotta, että joku laji jakautuu kahtia, niin tropiikissa se tapahtuisi 100 000 vuodessa karkeana esimerkkinä. Ja sen takia, että tropiikissa olisi enemmän lajia, että siinä on jatkuvasti syntymässä uusia, ne ei ehdi kuolla pois yhtä nopeasti. Ja sitten historialliset hypoteesit, ne on ehkä niitä vanhimpia hypoteesia, mitä on esitetty. Ajatuksena on vain, että täällä Pohjolassa jääkaudet on karkeasti ottaen tuhonnut kaikki laitteet, ja me ollaan yhä toipumassa kaikista niistä häiriöistä, mitä Pohjolan ilmastossa on. Kun taas tropiikissa on ollut pidempään vakaata, ja siellä on ollut enemmän aikaa lajeille kehittyä, lajit ei kuole pois yhtä nopeasti. Joo, miten sitten mä mietin tota evolutiivisen ja historiallisen hypoteesin eroa erityisesti. Eli niin kuin tuossa sanoit, että evolutiivinen hypoteesi liittyy siihen, että lajit evolvoituvat, lajiutumista tapahtuu ja sukupuuttoja tapahtuu vähemmän. Mutta sitten tuo historiallinen hypoteesi, niin mä en oikein näe, että mikä se ero on tuohon evolutiiviseen. Evolutiivisessa hypoteesissa on vaan ajatuksena, että jostain syystä, mitä ei edes määritellä,
lajeja syntyy huomattavasti nopeammin ja niitä kuolee pois huomattavasti hitaammin. Ja ne syyt voi, jotkut niistä esitetyistä syistä on niin yksinkertaisia kuin, että on suurempi lämpötila ja sen takia mutaatioita tapahtuu nopeammin ja on helpompi lajille jakautua kahtia ihan ilman mitään ulkoisia tekijöitä. Kun taas historian hypoteesi on nimenomaan, että erilaisista jääkausista, muista historiallisista asioista, erityisesti maantieteellisistä historiallisista asioista, sukupuutti on tapahtunut enemmän pohjoisessa. Joo, mä No niin, joo, mun mielestä sä aloitit ton ihan hyvin. Siis mä näkisin ton nyt ehkä ton sä selitit sen hyvin, että onko toi nyt se ero se, että evolutiivinen on periaatteessa nyt mikä tahansa ja sitten toi historiallinen viittaa puhtaasti aikaan. Suurin piirtein joo. Joo. No sit se, koska sä selitit sen paremmin, kun tässä se jää vähän niin kuin vähän roikkumaan, että mikä tää nyt tää ero oikeasti on, kun mutta nyt se tuli ihan hyvin selväksi. No sit sä mainitsitkin tuossa puheessa, että enemmän ekologeroita, ja sä kirjoitat tuossa sivun 10 alussa, että tropics give more niches for species. Onko niche lajin vai elinympäristön ominaisuus? Houkutus sanoa elinympäristö, mutta käytännössä se on sen lajiston ominaisuus. Mä sanoisin, ei niinkään minkään yksittäisen lajin. Se mitä ainakin paleontologian asta nähdään on erilaisissa elinympäristöissä on pitkin aika ollut suurin piirtein tietty vakiomäärä lajeja. Eli ikään kuin siinä eliöyhteisössä, siinä ympäristössä on tilaa esimerkiksi 1000 lajille. Häiriöt saattaa poikkeuttaa sitä lajimäärää hieman ylös alas, mutta käytännössä se asettuu siihen 1000 lajiin. Mutta sitten silloin tällöin kautta elämän historian on tapahtunut niin, että joku täysin uudenlainen innovaatio ikään kuin on tullut täysin uudenlainen eliöryhmä, ja sitten saattaa olla se tasapaino asettuukin 2000 lajiin. Esimerkiksi, että jotkut keksii hengittää happea, tai jotkut toiset eliöt on keksinyt tuottaa happea oikein muinoin. Silloin, jos aiemmin on ollut oikein pitkä tasapaino ainoa, että 1000 lajia on se tasapaino, sitten heti kun joku yksi porukka, joka keksii tämän uuden innovaation, niin se uusi tasapainoasema on 2000 lajia, niin sehän osoittaa vähän sitä, että se ei ole se elinympäristö itsessään, joka on määrännyt, että kuinka monta lajia siellä elää, vaan se koko kokonaisuus, että mitä eliöitä ja mitä lajia sieltä löytyy, niin se koko lajisto on määrännyt sen lajimäärän. Niin, eli siis tuossa, mitä puhuit noista avaininnovaatioista, niin eli käytännössä siis yksinkertaisemmin ehkä sanottuna, se, että lajien elinympäristövaatimuksiin liittyy evoluutiota tai valintapaineita ja ne muuttuu evoluutiossa ja tätä kautta sitten itse asiassa se ekologero olisi niin kuin lajin ominaisuus. Toki siinä on sitten lajin sisällä yksilöiden välistä vaihtelua. Et sinällään se ympäristöhän siinä ei välttämättä tarvii muuttua yhtään minnekään. Ja tietenkin, että nyt jos toi muotoilu, että jos mietitään, että lajit sopeutuvat ympäristöön, niin silloin tietenkin, niin kuin mitä äsken kuvasit, niin ympäristövaihtelu mahdollistaa sopeutumisen erilaisiin asioihin, mitä monenlaisempaan pystytään sopeutumaan, niin se sitten johtaa helpommin lajiutumiseen, eli sitä kautta siellä on niin kuin aika vahva korrelaatio tämmöisen niin kuin heterogeenisyyden ja sitten tämän ekologeroiden nichien välillä. Et ehkä tämmöinen niin kuin give more niches on ehkä muotoiluna sopivan epämääräinen, että se voi tulkita niin kuin ihan miten päin vaan.
Mutta joo, sitten mä mietin just osittain sitten tähän liittyen, niin tuli mieleen tämä tämmöinen Hutchinsonin 1965 legendaarinen niin kuin vertaus, jossa se puhuu, että evoluutiota tapahtuu ekologisessa teatterissa. Ja tietyllä tavalla senhän sä äsken tuossa kuvasit, kun puhuit siitä, että se on jonkinlainen ympäristö, jossa on tietynlaiset valintapaineet ja sitten ne lajit sinne sopeutuu. Eli tietyllä tavalla tämä ekologinen ja evolutiivinen selitys niin kuin oikeastaan kytkeytyy toisiinsa hyvin, hyvin läheisesti. Joo. Tuomme oikeasti. Niin. Sä puhut, että porapistiäiset on hyvin todennäköisesti lahopuukuoriaisten loisia. Onko niin kuin puulajikohtaisissa lajimäärissä suurta eroa? Jos mietitään nyt niin kuin, jos mietitään nyt lahopuukuoriaisia, eli niitä isäntiä, mitkä sitten määrittää sen porapistiäisten lajimäärän hyvin pitkälle, niin jos verrataan nyt vaikka Suomea ja Ugandaa, onko mitään dataa niin kuin niistä, tai vaikka Peru, onko niistä lahokuoriaisten määristä, lajimääristä mitään tietoa? Niin, siihen on oikein helppo vastata. Käytännössä ei. Se on jopa ainoastaan oletus, että nämä trooppiset porapistiaiset loisi nimenomaan kuoriaisen toukkia. Me tiedetään, että lauhkeammilla vyöhykkeillä porapistiaiset loisi puun sisällä eläviä hyönteisiä, ja lauhkeammilla vyöhykkeillä se on usein sahapisteisen toukkeen, missä ne loisi. Tropiikissa tietää vaan, että sahapisteisen toukki on erittäin vähän, niin on oletettu, että se on kuoriaisen toukat, mitä on enemmän. Mutta meillä ei ole kyllä alkunsakaan riittävä aineisto, että voitaisiin sanoa, että onko niitä isäntälajia enemmän siellä puussa vai ei. Mikä toisaalta olisi kyllä aika helppo selvittää, että eihän se vaatisi, että hakkaa auki yhden lahopuun ja laskee, että ketä sieltä löytyy. Joo, no ei ehkä ihan niin helposti, mutta joo, kyllä sitten saisi jonkun kuvan. Mä mietin vaan sitä, että no mitä Suomessa, jos sä isket tuommoisen malaisen johonkin tämmöiseen sanotaanko vanhaan metsään Suomessa tai useamman malaisen, niin mikä on se porapisteisten lajimäärä, mitä sitten tulisi, jos on tämmöisessä lahopuun vieressä? Suomessa tunnetaan yhteensä 7 porapisteislajia, jos mä oikein muistan. En muista, mutta se on kaikki porapisteislajit, mitä on koskaan havaittu Suomessa. Mulla ei ole tarkkaa tietoa, että kuinka paljon tyypillisesti tulee maleispyydykseen Suomessa, mutta mä arvaisin semmoista 2-3 lajia useimmiten, ei sen enempää. Joo, eli sit jos me mietitään, että lahopuukuoriaisia nyt on, otetaan vaikka meidän pääpuulajit, niin varmaan pystyisi sanoa, että 100. Siis niin kuin hyvin karkea heitto. Siis sate, jos sit mietitään isoja sarviääriä vaikka, niin voi niin kuusessakin on niitä niin kuin muutama kymmenen hyvinkin, ei välttämättä yhdessä rungossa, mutta niin kuin metsikössä. Niin ihan siellä jokaiselle kuoriaiselle riitä omaa spesialistiloista sitten. Ei ihan riitä. Tietyskään ei ole mitenkään sanottu, että porapisteeseen loisi kaikkia niitä hyönteisiä, mitä lahopuun sisältä löytyy. Ugandassakin oli joitain lahopuita, joita mä hieman hakkasin auki viidakkoveitsillä ja katsoin, että mitä kaikkea sieltä sisältä löytyy. Ja siinä oli ainakin termiittejä ja muita semmoisia hyönteisiä, joista on ihan varma, että porapisteiset ei yritäkään niitä loisia. Tai ehkä parempi olla sanomatta ihan varma, mutta todennäköisesti ei ole, että yrittäisi niihin hyökätä. Joo, kun noin olisi itse asiassa ihan mietin just tuommoista jonkun hyvin karkeiden indeksien laskemista, niin kuin porapistiäisiä per potentiaalinen isäntämäärä ja sitten jotain laskisi hyvin tunnetulta alueita tämmöisiä, sitten voisi ehkä arvioida, että onko siellä nyt paljon niin kuin odotettavissa olevia lajeja. Ja nyt me päästäänkin siitä sitten seuraavaan slaidiin kivasti, nimittäin tässä.
Tämä liittyy tosittain allekirjoittaneekin väitöskirjaan, tuo oikeanpuoleinen ravintoketju. Eli tässä nyt kuvataan yleisesti, eli meillä on niin kuin trofiatasoittain alhailla on lahopuu, sitten on käävät, eli lahottajasienet, sitten on kääpiäis, kovakuoriaiset, eli yksi heimo, ja sitten on niille elävät loispistiäiset. Niin miten nyt veikkaat, jos katsotaan tässä, niin... Mikäs pistiäislaji tuo muuten on tuolla yllä? En mä tiedä, se on jostain Wikipediasta otettu sille. Olisiko Astikus se loisiinoissa kääpiäisissä? Mutta niin, mä pyydän sulta selitystä kohta, koska mä en itse keksinyt. Pohjois, siis Suomessa 30 puulajia karkeasti. Ja nyt jos katsotaan pääpuulajia, niin niitä ei ole kuin muutama per metsikkö, ehkä joku 10. Brasiliassa yli 11 000 puulajia. Kääpien määrä Suomessa 223, tunnettu erittäin hyvin. Brasiliassa tunnettu 453. Eli Brasilian kääpien määrä niin kuin, ei mitenkään skaalaudu tämän niin kuin Suomen tilanteen suhteen. Voisi odottaa, että olisi huomattavasti enemmän. Onko sulla selitystä? No siis eihän se tietenkään ole tunnettu samalla tavalla kuin Suomen lajisto, mutta toisaalta käävät on aika helppo havaita. Onko sulla mitään selitystä tähän? On oikeastaan ainoastaan kaksi järkiselitystä, jotka mä keksisin. Yksi niistä on se, että joku muu kuin käävät lahottaa puita tropiikissa enemmän, mutta mä en keksi, että mikä se tarkalleen nyt olisi se joku muu lahottaja. Muuta kuin, että hyönteiset tietysti hajottaa aika paljon enemmän tropiikissa, mutta ei sitten luulisi, että sillä on noin paljon vaikutusta. Ja toinen potentiaalinen selitys olisi se, että trooppisia puita on paljon vaikeampi käävän hajottaa. Trooppisissa puissa on ties minkälaisia suoja-aineita, torjunta-aineita, että myrkkyjä, niin se voisi ehkä selittää, mutta toisaalta onhan nyt suomalaisessa kuusessakin vihkaa ja ties mitään muuta. Niin, ja sitten kuinka ne sitten kuolleena pystyy. Mutta joo, se on yksi, mitä mäkin olen miettinyt. Toinen on ehkä tietysti, että tropiikissa se lahonopeus on niin nopea. Suomessa on tuommoinen lahopuurunko on 70 vuotta, joten se taas tarjoaa niitä tai ei sanota nyt ekolokeroita, vaan tämmöisiä elinoloja hyvin monille kääville, mihin voi niin kuin erikoistua. Ja toinen sitten mietin, on tietenkin se, että tropiikissa niin kuin tuossa on tuo puulajitiheys on niin suuri, että se on käytännössä mahdoton niin kuin erikoistua yhteen puulajiin. Erittäin vaikeaa ainakin. Siellä metsässä voi helposti kävellä 100 metriä eikä törmätä kahteen yksilöön samasta puulajista. Joo. Mutta sitten saa niin kuin mielenkiintoista, jos katsotaan seuraava trofiataso, niin kääpiäiset. Niin Suomessa nyt taas sitten on niin kuin toi kääpiäisten lukumäärä romahtaa, ja sitten taas Brasiliassa on yli 150 lajia, ja varmasti Suomesta nyt tuskin löydetään enää mitään lisää, mutta Brasiliasta nyt voi helposti rapsahtaa varmaan 50 lajia vielä lisää. Eli nyt tämä menee, niin kuin voisi sanoa, että taas oikein päin alkaa mennä tämä suhde tässä. Mutta mikä sitten sun ennuste on niin kuin noiden loisten suhteen, kun sä oot niiden asiantuntija? Koska siitä mulla ei ole mitään tietoa. Loisten suhteen mä melkein sanoisin, että se tulee meillä samaan tyylisessä suhteessa kuin niiden isän näkee. Loisille on aika samantekevä, että onko noita puulajia kuinka monta, onko kääpiä kuinka monta. Että jos niitä kääpiäisiä on, jos tämä olisi tämä 150 vastaan 30 suhdeluku, mikä ei varmaan kyllä tropiikissa pidä paikkaa. Mä voin kuvitella, että toi kääpiäisten määrä kaksinkertaistuu Brasiliasta helpostikin. Mutta jos se suhteen luku olisi toi, että on 5 kertaa enemmän, niin kyllä niitä loisiakin saattaisi hyvinkin olla joku 3-4 kertaa enemmän.
ehkä ei välttämättä sinne samassa suhdeluvussa, koska jotkuhan noista loisista kuitenkin jättää erikoistumatta ja loisia useampia lajeja siellä. Joo, no hyvä. Laitetaan muistiin, että sitten kun kirjoitan natureen, niin voin totta kai laittaa tämän selitykseksi. Joo. Hopkins Personal Communication. Joo, että olen ennustanut, että on tismalleen niin. 4-2 kertaa enemmän kääpiäisiä kuin Suomessa. Tietenkin jonkin verran myös riippuu siitä, että mikä näiden loisinta tyyli on. No porapistiaiset, että hän on semmoiset, että ne lamaannuttaa isäntä ja se isäntä ei sitten herää sen jälkeen lainkaan. Ne vaan pitää sen tokkurassa. Se tarkoittaa, että ne pystyy loisia aika monia eri lajeja. Okei. Kun taas jos ne on sisäloisia, että se muna ja toukka menee sinne ihan sisälle, niin sitten se pitää kestää immunipuolustusta, ja silloin ne on yleensä paljon enemmän lajispesifiä. No, tämä on suurin osa on sisäloisia kyllä noissa käävissä. Mutta joo, no, toki niin tämä on tämmöinen hirveän robusti vertaus, että tuossahan nyt voisi vähän standardoida vaikka noita lajimääriä niin kuin per metsäpinta-ala tai maapinta-ala tai jotain muuta, että muuten Brasilia ja Suomen vertailu ei nyt ihan näin yksi oikoista ole, mutta että liittynee osittain tuohon sun teemaan. Ja sitten en tiedä, oletko tähän tutustunut? No, en ole itse asiassa. Eli he ennusti, että trooppisessa, tai ei ennustanut, vaan havaitsi, että trooppisessa metsässä oli vain, voisi sanoa vain, noin 2 kertaa enemmän lahopuukuoriaisia kuin temperaattisessa metsässä. Ja jos katsotaan understory, eli sieltä niin kuin maan pinnalla pyydettyjä, niin lajimäärässä itse asiassa ei ollut sitten eroa. Ja tähän me tullaan Mun ensimmäinen reaktio on, että onko ne varmasti kerännyt tarpeeksi näytteitä. Trooppisessa hyönteistutkimuksessa se toistuva, ei välttämättä virhe, mutta toistuva ilmiö tutkimuksen alussa on, että kerätään liian vähän tropiikista ja sitten huomataan, että meillä oli 100 lajia meidän trooppisessa näytteessä, meillä on 100 lajia meidän suomalaisessa näytteessä, eli varmaan näitä lajeja on suurin piirtein yhtä paljon. Sitten unohaitaan, että jos sinne tropiikki menisi takaisin ja keräisi enemmän, niin saattaisi löytyä parisen 100 lajia lisää helpostikin. Joo, mä en muista nyt, että se ei ole mulla tässä tuo artikkeli, että kuinka hyvin. Mutta ehkä tässä nyt semmoinen niin kuin viesti on mieti, mitä mä perehdyin, että välttämättä, että jos mietitään, että säkin paljon pohdit sitä, että onko niitä porapistiäisiä, että minkä tämä niin kuin pohjois-etelä-gradientti, minkälainen se on, niin nyt kuitenkin niin kuin jonkin verran on näyttöä tästä, että lahopuukuoriaisten määrä ei välttämättä niin hirveästi eroa, ainakaan nyt sitten lauhkeen ja tropiikin välillä. Ja sitten tietenkin, jos porapistiäiset käyttää pääsääntöisesti lahopuukuoriaisia, niin sitten voisi tietenkin ajatella, että se porapistiäisten määräkään nyt ei niin hirveästi eroa. Ja nykytiedon välissähän se ei ainakaan Uganda ja Suomen välillä niin hirveästi eroa. No tuplamäärä tai... Kummastakin astakin on tällä hetkellä löydetty saman verran lajia, että Suomesta 7 lajia ja Ugandasta 6. Mutta tietysti Suomesta on kerätty parin sanan vuoden ajan ja käytännössä saatu joka ikinen laji kiinni, kun taas Ugandassa on varmasti 20 enemmän lajia vielä löydettävänä. Juuri näin. No joo, sitten mennään itse sankareihin, eli Darwin waspeihin. Uusi englanninkielinen nimi niille, mikä ehdotettiin parisen vuotta sitten. Okei, te ehdotitte vai joku muu? Aika monet pistiäistutkijat, mä en ollut mukana siinä ehdotuksessa, mutta Ilari asiassa oli mukana äänestymässä, että millä nimellä yritetään kutsua näitä. Mulla sitten kesti puoli vuotta vakuuttua siitä, että se toimii, kun yleensä mä en tykkää siitä, että jonkun ihmisen nimen mukaan nimetään eliöitä, mutta tässä tapauksessa se ihan toimii aika hyvin.
Niin tai sitten syyllistyy siihen vähän itsekin jossain. No joo, myönnettävästi, niin mun on huono vähän sanoa mitään sen takia. Et pysty moraaliposeeraamaan enää siinä. No okei, sitten sivulla 10 kirjoitat, että ahmaspestiäiset niin kuin laskevat munansa muihin hyönteisiin tai niiden toukkiin. Ja this makes them ecologically important. Since they regulate population densities of other insects and spiders. Ja sitten laitat siihen muutaman viitteen perään. Pystytkö määrittelemään tai kuvailemaan, mitä tarkoittaa population regulation? Tarkoittaa ihan kirjaimellisesti kannan säätelyä. Eli se, että ne loispisteiset käytännössä päättää, että kuinka paljon niiden isäntien yksilöitä on luonnossa. Eri lajien populaatioita tähän säätelee ties kuinka moni eri tekijä, mutta hyönteisellä se vaikuttaa olevan sillä tavalla, että usein se on juuri saalistus, joka määrää, että kuinka paljon niitä löytyy. Jos niiden kanta kasvaa oikein suureksi, niin sitten porapistiäisillä on oikein paljon syötävää, ja ne syö pois ne ylimääräiset. Ja jos sitten isäntien kanta tippuu oikein pieneksi, niin sitten ne porapistiäisetkin nääntyy nälkään, tai ei vaan pääse lisääntymään, ja sitten se isäntien kanta nousee. Niin. Okei, joo. Eli siis eli jos sanotaan niin kuin yhdellä termillä, että olisi niin kuin semmoista tiheysriippuvaista, density dependence, se säätely, että aina palautuu tietyllä tavalla jonkinlaiselle lainausmerkeissä tasapainot alueelle, ei nyt mitään yhtä tasapainotasoa tietenkään ole. Ja näiden tapauksessa se, että mikä se tasapainoasema on, niin se määrää melko lailla saalistajat, eli porapistiäiset tai muut ahmaspistiäiset. Eli sitten vielä aika ilmeistä, eli onko kyse top-down vai bottom-up säätelystä sitten? Top-down sitten, eli just että saalistajat määrää, eikä niinkään että määrää, että kuinka paljon ruokaa on saatavilla. Joo, no mitä sitten, kun sä tuossa käytit termiä important role, niin mitä sä sillä tarkoitat? Siis että ylipäätään säätelevät vai jotain muuta? Ja säätelevät että myös, että niiden vaikutus siinä säätelyssä on merkittävä. Tosiaan kaikilla lajilla on ties kuinka monta eri säätelevää tekijää, tai eri tekijää, jotka määrittävät, että mikä niiden populaatiokoko on. Ja ahmaspisteiset, että on monille lajille yksi merkittävimmistä säätelevistä tekijöistä. Tai ainakin yksi niistä merkittävistä. Ehkä meillä ei ole aineistoa sanoa läheskään aina, että ne on merkittävimpiä. Tämä on itse asiassa asia, mitä mä graduussa Grönlannissa käsittin aika paljon. Rakensin ravintoverkkoja eri perhosien toukille. Se selvisi, että se yleisin kuolinsyy perhosien toukalla on nimenomaan joku loispistiäinen. Okei, no, joo. Sä et sitä mä en ole väikkärissä tarkemmin en tuonut ilmi, mutta... Niin, joku semmoinen self-citation olisi voinut olla ihan hyvä, koska mun jatkokysymys sitten on tuohon oikeastaan se, että osoittaako mikään noista sun käyttämistä viitteistä, että loispistiäiset säätelevät isäntiensä kantoja. Gaudan, Bolton, 88, Varkonyi, 2002, Morris, 2004, Rosslin, 2013. Sanoisin, että kaikkien pitäisi kyllä sitä aihetta käsitellä, jolle mä olen tehnyt jonkun ihan oudon viittausvirheen. Varsinkin noin Varkonyi ja Rosslin on semmoisia, missä on ollaan mitattu, että minkälaisen saalistuspaineen pisteeseen kohdistaa isäntiin. Se, tyypillisesti se voi olla semmoista, että 10% ja 20% toukista niin kuolee siihen, että ahmaspistiäinen tai vainopistiäinen on tappanut ne. No joo, mä käyn Gaudan Boltonin kirjaa, kun se on kirja, niin jaksanut alkaa komppaamaan läpi, ja niistä nyt yleensäkin ei mitään primääristä dataa ole, mutta jos käydään läpi noin niin kuin nyt noin viitteet, niin Varkonyin tutkimushan Kuhmossa tehty harmoyökkösloisten
mallinnustutkimus, jossa, and I quote, "Unfortunately, despite of substantial research effort during several years, we still lack direct observation of Ophius luteus parasitizing any periodic Xestia species." Eli Varkonyi YM, niin omien sanonsa mukaan, niin ei ole mitään empiiristä näyttöä, että se laji, tämä mitä ne tuossa mallintaa, niin loisisti Xestioita. Näin muuten tarkistankin. Varkoni. Viittausten käsittelyohjelmat on käteviä, kun nykyään jopa löytääkin. Host Poster Dynamicsin periodic Puvilla Moths, eikö se tämä olla? Taisi olla, joo, mä en mukaan. Joo. Nyt en kyllä äkkiseltä muista tarkalleen, miten tämä meni, mutta muistaakseni nämä eivät löytäneet mitään suoraa todistetta siitä loisennasta, eli ei nähnyt loispisteeseen varsinaisesti loisimman toukkaan. Mutta sen sijaan katsoin vain niiden populaatio heilahteluita, joten miten ne ajoittuu. Huomasin, että katsoin sitä, että miten se isännän kanta nousee ja laskee tai romahtaa, ja miten se ajoittuu yhteen sen niiden loispisteisten kannan nousee ja romahtumisten kanssa. Ja silloin niitä voi verrata keskenään, jos loispisteiset on niitä tärkeimpiä kannan säätelyitä, niin olettaisiin, että niissä on jonkinlainen synkronia niissä kannan vaihteluissa. Joo. Eli semmoista suoraa todistetta ei ole, mutta epäsuoraa on. Joo, no sitä tietenkään, jos ei ole yhtään näyttöä, että tuo laji loisi sitä, niin, mutta nyt ei ole tarkoitus Vargonyy-tutkimusta tässä esitarkastaa, mutta et vaan niin kuin tuommoisena yhtenä, että et kun sä tuli vaan mieleen tuossa, kun paljon just mainitset tähän käänteiseen latitude richness gradientiin liittyy paljon vähän pienellä aineistolla tehtyjä juttuja, joista on tehty pitkälle meneviä heittoja, jotka sitten elää vuosikymmeniä tutkimuksessa, niin tämä nyt on vain niin kuin esimerkkinä, että tämä regulaatioasia on ehkä vähän jopa samanlainen. Ja otetaan sitten seuraava, Rusliin et al. Tässähän sä olit itsekin mukana. Joo, tämä taitaa perustaa mun graduunit. Joo, the structure of the host parasitoid submodule of the food web suggests, ehdottaa, scope for classical apparent competition, näennäiskilpailu, joka ei suoranaisesti vielä ole regulaatiota. Näin uskaltaisin väittämistä. Vähän mietiskelin kotona, että niin mutta en mä tullut mihinkään johtopäätökseen. Siinä kyllä se näennäiskilpailu oli enemmän perhostoukkien lajien välillä. Ikään kuin silloin, kun yksi perhosen toukka laji yleistyy, niin toinen perhoslaji harvinaistuu. Se johtuu siitä, että niillä on yhteinen saalistaja. Ei niinkään loispisteisten välillä olevaa näennäiskilpailua. Joo, ja sitten täällä sanotaan, että we estimate that birds kill as many larvae as nigriita as do parasitoids, and spiders kill many more. Apua. Spiders 38% ja parasitoidit vaan 8% yhtä päin. Niinpäin se muuten menikin. Ja mun pitäisi tietää toi, koska toi on se mun gradun päällimmäinen tulos. Mä oon noin lukemat aikaan saanut. Niin, näin se kato helposti sitten repsattaa. Ja sitten täällä itse asiassa mainitaan vielä jutussa, our result caution against broad generalizations of limited food web modules and niin edespäin. Okei, eli me voidaan vetää siihenkin henkselit, että itse asiassa Ruskiin nyt ei ihan suoranaisesti siinä nyt mistään säätelystä puhunut. No sitten tietenkin voidaan niin kuin ajatella, no mennään tuohon Morrisiin sitten, 2004.
Se on kokeellinen manipulaatiivinen tutkimus ja sekin on näennäiskilpailu liittyvä. Se Naturessahan se on julkaistu muistaakseni ja mä yritin sitä tahkoa, että mitä ne on siinä tehnyt. Se on kyllä kirjoitettu niin mahdollisimman epäselvästi, että mä en viittynyt siihen käyttää sitten enää niin hirveästi aikaa. Joo, se vaatii jonkin verran perehtymistä. Se loppujen lopuksi suht yksinkertainen juttu, minkä on tehnyt, mutta ne ilmaisi sen hieman epäselvästi. No ei se olisi muuten Natureen mennytkään, jos olisi niin kuin kerrottu, mitä se oikeasti teet. Eli tässä tullaan nyt taas siihen, että onko tämä näennäiskilpailu ja niin kuin sen olemassaolo ei välttämättä tarkoita mun mielestä regulaatiota vielä. Ja sitten toinen pointti siitä on, että niillä on 3 vuoden data. Ja nyt sitten jos katsotaan 90-luvulla tehtyä, 2000-luvulla tehtyä tutkimuksia, niin esimerkiksi Voivod ja Hanski toteaa, että detecting regulation in 10-year data is 10%. Eli jos on 10 vuoden aikasarja, niin todennäköisyys havaita regulaatiota on vain 10%. Eli käytännössä niin tämä siis tarkoittaa sitä, että 3 vuoden tutkimuksella ei pysty sanoa yhtään mitään regulaatio olemassaolosta. Ja toi Voivod ja Hanskin tutkimus perustui siis niin kuin hyönteisseuranta-aineistoon, eli se oli empiiristä aineistoa, että se ei ollut mikään mallinnustutkimus. Ja sitten toi Peter Turchin on myös tehnyt katsauksia tähän liittyen, eli tietyllä tavalla... Siinä kuitenkin saattaa olla jonkin verran eroa, että kuinka pitkän ajan sitä tarvitsee, jos se on empiirinen tutkimus, jossa vaan seurataan kannan vaihteluita. Jos on kokeellinen tutkimus, jos oikeasti säädellään jonkun yhden lajin populaatiota, katsotaan, että miten se heijastuu muiden lajien populaatioihin. Silloinhan paljon lyhyempikin aineisto riittää. No se eroja. Joo, mutta sen density dependencyn osoittamiseen tarvitaan aika pitkä. Kyllähän niin kuin kannan vaihteluitahan näkee vuosien välillä, että vaikka 2 vuoden aineisto, niin siinä näkyy, että menee, mutta että voidaan osoittaa, että siinä on vaikka tämmöinen loisten aiheuttama density dependence, eli regulaatio, niin se vaatii aika pitkät aikasarjat. No sitten tuossa, liittyykö se nyt tuohon samaan vai tuliko se jossain myöhemmin, niin sitten viittaa tuohon Morris YM 2004, juttuun. No se liittyy tuohon, että ovat tärkeitä. No sitten mä katsoin sen Morrisin ja niiden jutun, jossa sit todetaan, missä he toteaa, että parasitism and predation can be particularly intense in tropics. Eli tämä niinku liittyy tuohon sun, ja sä käytit viitteinä Morrisia. No sitten ne Morris ja itse, nehän ei ole tuota tutkinut, vaan ne viittaa siinä Janssenin 1970 julkaisuun. Ja Janssenhan ei tutkinut loispistiäisiä, vaan siemensyöjiä, josta hän käytti host-specific plant parasites and predators. Eli se käytti niin kuin siemensyöjistä termejä parasite ja predator. No, tämä ei ole tietenkään sun vika, että Morris YM viittaa niin kuin käyttää parasitismi ja predaatiotermiä niin kuin virheellisesti, kun katsoo, että kun he puhuvat omassa työssään loispistiäisistä ja isännistä, niin ne viittaa Janssenin virheen, mutta tässä on nyt ehkä... Sinänsä se ehkä on ihan täysin virheellistä, mutta se on kyllä harhaan johtava, että ilmaisee vain, että samansuuntaisia tuloksia on löydetty toisella porukalla, että voisi olettaa, että samansuuntaiset asiat pätee meidänkin porukkaan alkaa, niin siinä tehdään kyllä aika lailla oletuksia. Ja tietyllä tavalla toi, kun mä otin tuon kääpä-esimerkin äsken, niin sehän osoitti, että se on, ei välttämättä pysty yleistämään, jos mennään vaikka tuottajaperusteisesta ravintoverkosta hajottajaperusteiseen ravintoverkkoon. Ja itse asiassa Janssenillahan ei siinä ollut juuri ollut mitään empiiristä dataa juuri siinä paperissa, vaan hän teki tämmöisen käsitteellisen mallin siinä, loi yleistyksiä ja hypoteeseja. Mutta tämä nyt ehkä nyt tuli käytyä läpi, että nämä on herkkiä asioita, nämä viittaukset, ja helposti alkaa elämään niin kuin omaa elämäänsä.
No joo, sitten jätetään nyt noi taakse ja mainitset samalla sivulla tämän indikaattoriroolin Loisella. Mikä, siis onko siitä jotain tutkimusta vai onko se vaan tämmöistä järkeilyä? Se on ainoastaan järkeilyä, semmoista mistä mä oon oikeastaan järkeitä ajatellut, että siinä ehkä mennään lupaamaan vähän enemmän kuin mikä oikeasti pitää paikkaansa. Loispisteiset olisi periaatteessa ihan käyttökelpoisia indikaattorilajina, eli voisi selvittää, että mitä tapahtuu loispisteiden kannoille, ja siitä voisi päätellä, että mitä tapahtuu yleisemminkin siinä metsässä tai sillä alueella muussa lajistossa. Mutta ongelma tuossa on se, että niitä loispisteiden kannat on niin pieniä, ja niiden kannan vaihteluiden selvittäminen vaatii niin hirveästi työtä, että eihän se käytännössä ole mikään hyödyllinen indikaattorilaji. Että jos multakin kestää vuoden selvittää, että miten jotenkin ugandalaisten pisteisten kannat on vaihdellut, niin eihän semmoinen vuoden työ ja sitten vielä käsittelytyö sen jälkeen mitenkään anna mitään reaaliaikaista indikaatiota ainakaan. Joo, ja sitten kun sä mainitsit tuossa, että se, että niillä olisi indikaattoria arvoa niin kuin käytännössä, niin sehän tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi havaita niiden populaatiokoossa tai esiintymisessä muutoksia ennen kuin me havaitaan ne vaikka isäntälajeissa tai muissa. Ja käytännössä se tulee menemään just toisinpäin, että ne isäntälajit on paljon yleisempiä siellä metässä ja nehän tullaan huomaamaan ensin. Joo. Mä itse joskus omassa väikkärin jälkeen spekuloin sitä, että kun on tämmöinen vaikka kääpä, perhonen, loinen, hyperloinen systeemi, niin voisi niinku käyttää se metsän tilan ehkä luonnontilaisuuden indikaattorina. Kun omassa tutkimuksessani havaitsin, että ne hyperloiset ja loiset puuttu sitten semmoisesta eristyneeltä metsälaikuilta. Niin siinä mielessä voisi tietenkin ajatella, että jos jossain metsikössä nyt on näitä vaikka näitä porapistiäisiä, niin se voisi kertoa sen metsän historiasta, vaikka jatkumosta tai luonnontilaisuudesta jotain. Joo, samoin kuin mä Ugandassakin huomasin, että niitä porapistiäisiä oli eniten juuri siinä koskemattomassa metsässä. Ja jopa häiritössä metsässä oli vähemmän, vaikka se häiri oli suht lievä ja oli 60-luvulla, mikä tropiikissa on iäisyys sitten. Semmoisissa asioissa se ehkä pystyy, mutta semmoisena yleisenä indikaattorina voisi käyttää kaikkiin tarkoituksiin, niin ei kyllä loispisteessä kelpaa kovin hyvin lainkaan. No joo, eli jos mietitään sitä niin kuin oikeastaan tästä jatkoa, eli uhanalaisuutta ja loispisteisten uhanalaisuutta, niin usein väitetään, että loispisteiset on erityisen alttiita ympäristömuutoksia, mitä säkin vähän otit esiin, koska niiden populaatiokoot on pieniä ja ne on riippuvaisia isännästään. No se on totta, että ne on riippuvaisia isännistään. Mutta milloin onko niiden populaatiokoot väistämättä pieniä? No, ei väistämättä, mutta yleisesti ottaen vaikuttaa sieltä, että useimmin populaatiokoot on pieniä, tai ainakin, että niitä pisteisiä tulee suhteellisen vähän pyydyksiin per mikään laji. Sinne, mistä jostain perhoslajista saattaa tulla pyydykseen 20 yksilöä tai 30 yksilöä, niin saattaa olla, että jostain pisteislajista tulee vain yksi ainut yksilö. Sehän viittaa siihen, että niiden populaatiokoot on todennäköisesti pieniä. Joo, ja varmaan juuri sitten, että harvoinhan niin kuin pedon tai loisen populaatiokoko voi olla isäntäänsä suurempi, ajaisi isäntänsä sukupuuttoon. Mutta tietenkin tuossa nyt varmaan liittyy sitten osittain se, että tietenkin, että jos loislaji on generalisti, niin silloinhan se populaatiokoko pystyy olemaan periaatteessa niin kuin suurempi kuin jos olisi kyse vaan spesialistilajista, joka käyttäisi yhtä. Ahmaspisteisillä on aika yleistä, että jopa ne generalistilajitkin, niin ne loisi ehkä, no me ei tiedä tarkkaan, mutta ehkä jotain 10 lajia, 20 lajia korkeita, että puhutaan semmoisesta mittaluokasta jopa niille oikein generalistilajeille.
semmoista lajia, joka söisi satoja isäntälajia, niin semmoisia, joita ei juurikaan tuntea. Joo, ja nyt sitten oikeastaan tämä liittyy nyt tuohon aikaisempaan asiaan, jos kirjoitat, että rahopuu on tropiikissa niin kuin lyhytaikainen resurssi, tai on, niin tämä otin, ja se tietenkin vaikuttaa kuoriaisiin, että niin kuin tämmöiset sarvijäärät pohjoisissa meidän metsissä voi olla niin kuin useita vuosia siellä toukkana rahopuuaineksessa. Mutta nyt sitten tropiikissa se rahoamisprosessi on nopeampi, yksilön kehitys on nopeampi, niin minkälaisia haasteita tämä asettaa loisille? Ja voiko tämä niin kuin vähentää sitä lajimäärää siellä? Ja haasteita, että se ainakin tuo siinä, että loisienhan pitää löytää nopeammin uusi lahopuu, mihin levittäytyy, että mitään semmoisia. Semmoiset, että eletään toukkavaiheessa 2 vuotta ja sitten vasta ruvetaan siirtymään seuraavaan lahopuuhun, niin semmoista ei pysty tehdä. Mutta mä en itse pitäisi sitä merkittävänä haasteena, koska joka tapauksessa loispisteessä elämä on aika kiertävä. Ja suomalaisetkin loispisteessä, niin on yleensä kiertoja, jossa sukupolvien väli on vuoden mittainen. Kesällä etsii uusia isäntiä, sitten saattaa talvi ehtiä, ja keväällä lähtee taas seuraava sukupolvi etsimään isäntiä. Ja vuosaika jopa trooppisessa metsässäkin on sellainen, että kyllä sen aikaa lahopuu säilyy. Joo. No sitten toi on mun mielestä ihan mielenkiintoinen kysymys, ja nyt kun tietyllä tavalla toi, kun mä itse pohdin sitä aikoinaan kääpiä ja kääpähyönteisten pohjalta, ja nyt tietyllä tavalla toi sun ravintoverkkosan perustuu siihen tietyllä tavalla myös niin kuin lahottaja ravintoverkkoon, ja siinä on niin kuin pikkasen semmoista samaa elementtiä, että onko ne lahopuukuoriaiset sittenkään niin runsaita, ja sitten se seuraava trofiataso oli loiset, että en tiedä, että tätä voitaisiin joskus miettiä yhdessäkin, että voisiko tätä jopa niin kuin testata tätä hommaa. Mutta anyway, niin rahdattaisi Ugandasta kokonaan lahopuurun kanssa, DNA-testattaisiin kaikki, mikä sieltä löytyy, selvitetään, että kuinka paljon niitä lajia siellä oikeasti on. No nimenomaan, tämähän odotetaan, että korona on ohi. Mutta ehkä nyt sitten tähän niin kuin paikoin kirjoitat sivulla 11 muun muassa, että extensive sampling casts doubt on the anomalous inverse latitudinal species richness gradient. Mutta tietyllä tavalla toihan nyt ei, on vähän semmoinen niinku fraasi, että osoittaako sun tutkimuksessa nyt itse asiassa Mun tutkimus ei osoita, että tropiikissa olisi enemmän lajia, mutta se kuitenkin osoittaa, että kuinka tärkeää tropiikissa on saada riittävän suuren otoskoon. Tässä mun väikkärissä mä vertasin ugandalaista tutkimusalueita ja amazonilaisen tutkimusalueeseen, katsoin, että miten niiden lajimäärät vertautuu. Ja ne otoskoot, mitä mulla oli vuoden otostuksen jälkeen, ne oli just riitti siihen, että pystyi hieman arvioida, että kummassa on enemmän lajeja. Ja kaikki nämä arviot siitä, että loispisteessä olisi verraten vähän tropiikissa tai verraten vähän lajeja, niin ne on perustunut merkittävästi pienempiin otoskokoihin. Joo. Se on enemmänkin esimerkki siitä, että otoskoot ei ole riittäviä. Me ei voida sanoa juuta eikä eitä siihen, että onko siellä tropiikissa enemmän lajeja vai vähemmän lajeja. Joo, no ehkä se, kun mulle jäi niin kuin tästä väitöskirjasta, kun niin kuin jäi semmoinen niin kuin narratiivi, meni koko ajan taustalla, että se reverse pattern on wrong. Ja sitä tietyllä tavalla niin tuli näistäkin, että sit, niin kuin näistä sun julkaisuista vähän tämä sama. Joo, se kyllä paistaa lävitse se asenne, koska tätä ei ehkä pitäisi sanoa näin suoraan, mutta useimmat loispisteistutkijat on kyllä melko vakuuttuneita siitä, että on niitä trooppisia lajeja merkittävästi enemmän kuin
lauhkeilla vyöhykkeellä, mutta meillä on vaan saatu sitä todistettua. Joskus se asenne kyllä paistaa läpi, ja toivottavasti ei paista läpi tuloksiin myöskin, koska entisessä ei pidäkään paikkaansa, niin ei välttämättä huomattaisikaan. Niin, no, tässä on mun mielestä hyvin osoittaa, niin kuin, että mitä tarkoittaa tieteellinen niin kuin paradigma tai konsensus. Eli se hirveän vahvasti on se käsitys, ja kaikkia tuloksia tulkitaan niin kuin niiden lasien läpi. Ja niin kuin mä katsoin tuosta, että periaatteessa jos katsotaan tätä reverse pattern is wrong -narratiivia, on pyöritelty 30 vuotta suunnilleen. Että siellä on Gaud muun muassa 90-luvun alussa, Sääksjärvi sitten perää, Gomez Turussa väitöskirjan tehnyt, ja se on nyt sullakin mukana tässä. Että mutta varmaan se on se klassinen johtopäätös, että lisää tutkimusta tarvitaan sitten, juu, että saadaan totuus. Paljon lisää tutkimusta tarvitaan. Sitten jos tämän saman pyydystyksen tekisi kuin mitä mä olen tehnyt Ugandassa, niin sanotaan, että 10 alueella kullakin mantereella, tai ehkä 20 aluetta kaikilla mantereilla, Afrikassa, Euroopassa, näin kaikkialla, niin sitten ehkä päästä sanomaan, että missä niitä lajeja oikeasti on enemmän kuin muualla. Eli lisää tutkimusta ja lisää rahoitusta tarvitaan. Joo, nimenomaan rahaa. No niin, mennään sitten malaiseen, eli menetelmäosioon. Ja hyvä, että käytit niin kuin samankaltaisia pyydyksiä ja iso otoskokoa. Se on aina hyvä. No sitten sä kirjoitat kuitenkin, että tarvitaan suuri määrä pyydyksiä, malaiseja. Mutta et saadaan jonkinlaista luotettavaa kuvaa, mutta sitten toisaalta kirjoitat myös, että malaiset antavat hyvin erilaisia tuloksia samasta habitaatista. No onko se silloin niin kuin hyvä menetelmä, jos se antaa samasta habitaatista hirveän erilaisia tuloksia? Ainahan semmoinen menetelmä, joka antaa tismalleen samat tulokset riippumatta habitaatista, että samassa habitaatista olisi mielusampi, mutta käytännössä semmoista menetelmää ei ole olemassakaan. Luonnon tutkimiseen, varsinkin biologiassa, kuuluu se hyväksyminen, että kaikki meidän mittausmenetelmät on aikamoisen vaihtelua, ja siinä tulee olemaan paljon tilastollista kohinaa. Mikä mittausmenetelmä ei ole semmoinen, että tulisi aina samanlaiset tulokset matemaattisen tarkasti. Et jos semmoista haluaa, niin pitää mennä fysiikan puolelle. Joo, no mennään tuohon kohta vähän tarkemmin. No sit sä pohdit muun muassa sivulla 30. No mutta ei mennä sinne, mä voin lukea se. Että large number of traps give a high resolution at the expense of only being able to sample a few sites. Eli kumpi nyt on tärkeämpää ja miksi ja milloin? Eli että meillä on hyvä resoluutio muutamalla paikalla, vai karkea resoluutio monella paikalla? Se riippuu täysin, että mitä on kysymässä, mitä yrittää ottaa selville. Niissä kummassakin on omat rajoitteensa. Se että jos ympäri maailman reporterissa yksittäisiä pyydyksiä, niin kun on kaksi projektia meneillään tällä hetkellä, jossa aletaan laittaa kaikkialla ympäri maailmaa pyydyksiä, kuinkin paikka yksi pyydys, sitten ehkä 1000 kilometrin päähän toinen pyydys, niin sillä tavalla saa aika leveältä alueelta tietoa, että mitä lajia täällä löytyy. Mutta sitten ongelma on, että kustakin paikasta saamaan sen pienen otoksen, jolle ei pysty päätellä mitään monimutkaisempaa. Esimerkiksi tämä kysymys siitä, että onko tropiikissa enemmän ahmaspisteessä lajeja kuin lauhkeilla vyöhykkeillä, niin siihen ei välttämättä saa tämmöisellä ripotellalla pyydystyylillä lainkaan vastausta. Huomaa vain, että tämä yksi pyydys, jos on ottanut pienen otoksen, niin se sai 100 lajia. Tämä suomalainen pyydys sai myöskin 100 lajia, mutta sitten huomataan, että siellä on 100 yksilöä myöskin, ja ne on kaikki eri lajeja, niin se ei kerro yhtään siitä, että missä päin on enemmän lajeja. Sitten ikään kuin turkulaisten tapa laittaa pyydyksiä, otetaan valtava määrä pyydyksiä, laitetaan ne kaikki samalle tutkimusalueelle ja kerätään sieltä, niin
sillähän saa paljon suuremman otoksen. Se ratkaisee tämä ongelma, mutta sitten ongelmana on, että se kestää sen 5 vuotta tai 6 vuotta käsitellä se yhden aineisto, ja sitten on vain yksi ainut alue, joka on tutkittu, ja sen jälkeen pitäisi mennä seuraavalle alueelle. Se on paljon työlämpi ja hitaampi. Joo, se on itse asiassa, niin kuin kuvailit, niin sitä itse on paljon pohtinut, ja vähän mihin viittasinkin tuossa aloituspuheessa, niin tähän niin kuin good data, big data -hommaan, että nykyään se big data tuntuu olevan sitä, että yhdellä pyydykseltä niin kuin maailman läpi, ja jo sitten tietenkin, että jos se yksi pyydys ei kerro niin kuin mitään oikeastaan sen muuta kuin, että nämä lajit nyt sattuu olemaan siellä paikalla. Ongelma siinä yhdessä pyydyksessä on, se on vähän kuin yrittäisi selvittää Suomen väestötiheyttä sillä, että laittaisiin jonkun seisomaan Helsingin keskusta vastaan minuutiksi ja laittaisiin jonkun seisomaan Yliin keskustaan minuutiksi ja katsoisi, että kummassakin paikassa tuli 3 ihmistä vastaan, niin se ei vielä kerro, että kummassa oli enemmän yksilöitä. Mutta ne itse tykkäisi siitä kuin tuommoisen. No mitä sä tarkoitat nyt niin kuin se toi good resolution? Tässä on niin kuin kaksi oikeastaan, miten sitä voidaan hahmottaa. Onko tuttuja termit accuracy ja precision? Onko tuttu se ero, mikä niillä on? Ei ole tuttu ero. No laitetaan nyt jakoon taas. Tässä. Tämä nyt on tämmöisenä Robin Hood-maalitauluna kuvattu, mutta yhtä hyvin voisi ajatella, että että jos ajatellaan, että tuossa keskellä nyt olisi totuus jostakin metsikön, sanotaan nyt vaikka lajimäärästä, ja nuo mustat pisteet on nyt, mitä yksittäinen pyydys, vaikka malaise antaa tuloksen, niin kumpi sun mielestä näistä nyt olisi tavoiteltavaa? Ouch. Ja onko malaise niin kuin jotenkin toisessa näistä erityisen hyvä ja toisessa ei? Kyllä sitä melkeinpä kohteeseen ensa pitäisi osua. Se, että onko se hajonta minkälainen, se ehkä on yhtä tärkeää useimmissa tilanteissa. Ja sitten mitä tulee malaispyydykseen tässä, niin malaispyydyksessä on valtavasti hajontaa niissä näytteissä. Sehän on osoitettu, että jos laittaa 2 malaispyydystä melkein kiinni toisiinsa, niin niissä saattaa tulla aika vaihtelevat tulokset, että kuinka paljon hyönteisiä niihin tulee. Eli se olisi niin kuin toi vasen yläkulma, toi low accuracy, joo, low precision. Joo. Okei, no jos mietitään sitten, että meillä verrataan paikkoja, nythän tilanne sittenhän voisi olla se, että jos on tämmöinen low accuracy, low precision, niin kuin sanoit, että malaisia antaa, niin sehän voi antaa sitten hyvinkin erilaisia tuloksia eri paikkojen välillä. Ja onko se silloin hyvä menetelmä paikkojen väliseen vertailuun? Sanoisin, että on, jos niitä pyydyksiä on tarpeeksi. Sehän millä tuommoinen suuri hajonta ratkaistaan on, että ammutaan tarpeeksi monta laukausta ja sitten katsotaan, että siinä se keskipiste ilmiselvästi on. Mutta silloin, jos ampuu vain yksittäisiä laukauksia, niin sittenhän siitä ei voi päätellä oikeastaan mitään. Joo, ja siis toi varmaan ajatuksen tasollahan se menee noin. Silloin tietenkin oletetaan, että ne täpät on niin kuin tasaisesti ton kymppikohdan niin kuin joka puolella, eli se keskiarvo sitten osuu tonne. Eli meillä on riittävän iso otos koko per paikka, jotta se haarukoituu se keskiarvo sitten sinne meidän otokseen. Se todellinen vaikka lajimäärä haarukoituu sitten niiden meidän näytteiden avulla sinne keskelle. Mä mietin vaan sitä, että nyt esimerkiksi toi oikea yläkulma, tuommoinen low accuracy, high precision, että jos tämähän tilanne voisi varmaan syntyä siitä, että vaikka malaise pyydys pyytää vain tiettyjä alaheimoja esimerkiksi ahmaspistiäisistä,
mutta hirveän tarkasti niitä. Ei silloinhan tämmöinen menetelmä, vaikka se antaa väärän kuvan sen yhden metsikön lajistosta, niin sopii erittäin hyvin taas paikkojen väliseen vertailuun, koska se tulos on joka paikassa samalla tavalla vinksallaan. Esimerkiksi joo. tietyt lajit eivät tule. Jossain määrin ihan toikin kyllä pätee malespyydyksiä, että malespyydyksessä ei ole mitään semmoisia pyydyksiä, jotka samanarvoisesti esti nappaisi kaikkea hyönteisiä, mitä metsässä elää. Että alkuun saakka hyönteiset, jotka ei lennä, niin niitä ei juurikaan tule sinne pyydykseen. Ja sen lisäksi on runsaasti pisteisiä ryhmiäkin, jotka tulee erittäin harvoin niihin pyydyksiin, ja meillä on ihan varma, miksi neitä ei tule. Ja silloinhan useinhan tämmöisessä yhteisötutkimuksessa sit jätetään niin kuin ne yksittäiset havainnot, siis yksi yksilö ja kaksi yksilöä, pois juuri sen takia, että voidaan ajatella, että ne ei ehkä ole semmoisia lajeja, jotka saadaan tuolla käytetyllä menetelmällä, mikä se sitten onkaan. Mutta se on taas sitten arvuttelua, se voi yhtä hyvin olla, että ne on oikeasti harvinaisia. Että... Vähän niin kuin se mun yksi uusi laji, eli Epirussa Johanna, josta on se yksi naaras olemassa. Eihän me tiedä, että miksi siitä on yksi ainut naaras kokonaan sen vuoden pyydystyksen aikana tullut. Onko se oikeasti harvinainen siellä? Lentääkö se jossain semmoisessa metsätyypissä, missä mulla ei ollut pyydyksiä, vai eikö se vain jostain syystä tule pyydyksiin? Se voi olla mikä tahansa noista kolmesta, ja me ei voi erottaa niitä toisistaan. Tuleeko sillä jotain mieleen, jos mietitään, että se jotain toista pyydysmenetelmää, mikä voisi olla sen malaisen kaverina, ja vertailla sitten, että tuleeko sieltä erilaista lajistoa. Joo. Jos tavoitteena on vertailla, että tuleeko sieltä toisenlaista lajista, niin se pitäisi melkein olla saman tyyneen pyydys, eli semmoinen, joka myöskin nappaa lentäviä hyönteisiä. Onko tämä yksi, mitä olen trooppista metsää varten miettinyt, on tämä ei edes ole eri kuin malespyydys, mutta on olemassa hieman erilainen malespyydys, joka hinataan latvustoon. Sen sijaan, että se on maanpinnassa kiinni, se hinataan latvustoon asti. Latvustossa on se suuri osa elämästä sademetsässä oikeasti tapahtuu. Semmoinen latvustosta saadut aineistot ja maanpinnan saadut aineistot, niin niitä on erittäin kiinnostava vertailla keskenään ja katsoa, että ollaanko me vaan saamassa niitä harvoja lajeja, jotka sattuu poikkeamaan siellä maanpinnan tasolla. Mutta sitten jos haluaa paljon laajemmista lajistoja kerätä, niin sitten melkein olisi malespyydys sinne alle kuoppapyydys, että kaikki ne otukset, jotka heti kun ne osuu siihen malespyydykseen, tiputtautuu alaspäin, niin ne menisivät sinne kuoppapyydykseen. Joo, niin nyt itse asiassa niin hieno johdatus seuraavaan kalvoon, nimittäin sama Ways et al. Toteaa, että trooppisessa metsässä lahopuu kovakuoriaisten lajimäärä oli korkeimmillaan nimenomaan siellä latvustossa. Onko se lahopuu kuoriaisten? Joo. Hei. Eli siellä temperaattisessa vyöhykkeessä, jos muistan oikein mitä se sanoo, niin ei ollut mitään eroa, vai oliko se niin, että jopa siellä niin kuin alhaalla oli eniten maanpinnan tasolla, mutta tropiikissa se on käänteinen, ja nyt tuohon sun porapistiäisiin, eli nyt ehdottomasti sun kannattaisi jatkossa sämplätä latvustosta, koska siellä on enemmän niitä isäntiä, ja sehän voisi nyt ratkaista tämän reverse latitudinal disputin kokonaan. Mutta miksi ihmeessä niitä on enemmän siellä latvustossa, kun siellä ei juurikaan lahopuuta näytä. Ainakin Ugandassa heti kun mikään puu kuolee, niin se lahova puu tippuu heti maahan. Kaikki ne sateet ja myrskyt piskaa ne alas hetkessä. No, sitä on. Mä en nyt muista, että missä tropiikissa tämä oli tehty. Joo. Tämä tutkimus, mutta siis tietenkin siellä on varmaan niin, että siellä on paljon kituvaa oksaa ja osittain kuivaa oksaa, eli se koko puu ei ole kuollut. Eli se voi sitä selittää. Ja... Joo, seuraavaksi suurin määrä latvusta pyydyksiä.
Niin, nimenomaan. Itse asiassa silloin, kun mä olin siellä Ugandan metsässä, niin joku tutkija tuli ihan pari viikon vierailulle, siellä oli kaksi latvusta pyydystä mukana, ihan testinä, hinastin sinne ylös. Kyllä yritin katsoakin, että toimiiko toi, kuinka hyvin ja kuinka työstä se on, ja että tuommoiset mäkin haluan jonain päivänä. Mutta niiden sijoittelu sitten käytännössä trooppisessa metsässä on ihan tuskan taivaalta, kun se on maanpinnan tasolla erittäin vaikea selvittää, että missä ne hyönteiset oikeasti kulkevat. Niitä pyydyksiä ei voi sijoittaa mihin tahansa, vaan ne pitää sijoittaa hyönteisten kulkureiteille ja sitten latvustossa, jossa vaan ammut jonkun köyden ylös ja yrität saada sen oikeaan paikkaan, niin eihän se tule sijaitsemaan lainkaan siitä kulkureiteillä. Joo. Okei, katsotaan tuo pois tuosta. Mutta joo, nyt me tiedetään, mitä sä tulet jatkossa tekemään. Mennään Kun sä kirjoitat, että edes vuoden pyynti tusinalla pyydyksellä ei anna luotettavaa kuvaa lajistosta siellä tropiikissa, mutta antaako se Suomessa kuvaa? Vai onko tilanne yhä yhtä huono Suomessa? Niin. Suomessa tilanne on parempi, mutta sanoisin, että Suomessakaan ei kyllä saa ihan joka ikistä lajia kiinni, vaikka laittaisi saman verran pyydyksiä saman suuruiselle metsäalueelle, niin kyllä Suomessakin jää jotain huomaamatta. Mutta sanoisin myös, että paljon vähemmän kuin tuolla tropiikissa. Joo. No sitten sivu 18 ihan lopussa. Oli toi, käytit opiskelijoita, koululaisiakin, niin näiden näytteiden sorteeraamiseen. Kuinka kokeneita nämä oli nämä koululaiset? Useimmilla ei ollut juurikaan kokemusta. Siinä saatiin semmoinen nopea kouluttautuminen heti alkuun, että näin neulat pistiäsi, näin tunnistat pistiäsi ja niin edespäin. Mutta hämmentävän nopeasti useimmat sitten myös oppikin sen, että tämä hyönteisten perustuntemus, se mitä raketti ei tiedä, että kuka tahansa jotain kiinnostaa, kyllä se on oppii aika nopeasti. Joo, no lajikursseja opettaneena, niin kyllä se etenkin sääskien ja loispistiäisen erottaminen, jopa jotenkin korentojen erottaminen loispistiäisistä, niin tuottaa aika myöhäisessäkin vaiheessa opiskelijoille vielä ongelmia. Mutta sä kirjoitat, että sä arvioit by double checking some samples, että kuinka hyvin se meni. Olisiko tässä nyt voinut kerätä jotain dataa ja ihan testata sitä, että kuinka paljon menee väärin? Joo, periaatteessa olisi voinut, mutta käytännössä se olisi vaatinut liikaa vaivaa. Jo se, että katsoo jotain yksittäisiä näytteitä ja katsoo, että kuinka monta pisteestä löytyy, jota ei ole huomattu ensimmäisen kerran, niin siinäkin on aikamoinen vaiva. Ja silloin jos vain ilmoittaa datana, että katsoin kahta näytettä, että sieltä löytyy kolme pisteestä, jotka se ensimmäinen laitteelle ei ollut huomannut, niin se ei vielä kerro kovin paljon mitään. Eihän siellä mitään tilastollista testiä ainakaan tehdä tuossa koko kahdella. Joo, eli sinulla nyt ei kuitenkaan ole hirveän tarkkaa kuvaa siitä, että kuinka hyvin ne. Joo, ei ole hirveän tarkkaa kuvaa, mutta oletuksena kuitenkin on, että kaikki ne muut virhelähteet, mitä kenttätöihin väistämättä liittyy, niin ne on paljon suurempia. Mähän olen siellä metässä kanniskellut niitä purkkeja ja ripussa, ja silloin tällöin tiputtanut niitä, kun norsut on hyökännyt kimppuun ja kaikkea semmoista. Niin siihen verrattuna se kysymys, että onko joku oppilas huomannut pisteeseen vai ei, niin se on aika minimaalinen virhelähde. Joo, okei. No sitten sivulla 19. Tämähän, niin kuin mainitsin, että on osittain tämmöinen taksonominen väitöskirja. Niin sä et kovin selkeästi tuossa kuitenkaan edes sivulla 19 sano, että mitä lajikäsitystä sä noudatit.
Että kyllä vähän niin kuin siinä pyörit, että what a species is ja mitä sä etkä noudattanut, mutta... Se lajikäsitys oli enemmänkin semmoinen äänilausumaton, eli se käytännön lajikäsitys, mitä museotyössä yleensä käytetään, jos kaksi porukkaa näyttää tarpeeksi erilaisilta, niin sitten oletetaan, että ne on eri lajeja. Ajatuksena on, että se ikään kuin oikea objektiivinen määritelmä lajille, jos semmoista ylipäätään on, niin se vastaisi suurin piirtein eteen samaan. Ja se taustalla oleva lajimääritelmä olisi se, että laji koostuisi populaatiosta, jotka lisääntyy keskenään, mutta ei lisäänny muiden lajien edustajien kanssa. Ja sitähän ei jostain neuvotusta pisteestä sitä pystyy nähdä lainkaan. Kaikki tämmöiset lajimääritelmät, joissa ollaan katsottu kuolleita hyönteisiä ja yritetty erotella ne sen mukaan, että näyttääkö ne erilaisilta tai samanlaisilta, ne on aina hypoteesia, ne niitä pystyy korjata myöhemmin. Ei, se on niin kuin morfologiaan perustuva lajikäsitys. Joo. Se on voinut ihan yksilitteisesti sanoa. Harkitsit se missään vaiheessa DNA-menetelmiä? Ainakin näitä porapisti esiin aika vähän kuitenkin. Joo, harkitsin. Siihen liittyy vähän pidempi tarina, mutta lyhyesti ilmastonut on kaksi syytä, miksi mä en ottanut DNAta väitöskirjan aikana. Ensimmäinen oli se, että ei yksinkertaisesti ollut aikaa, että jo tämän oikein suuren aineiston on käsittelyyn eulaaminen ja morfologinen kattominen, se vei kokonaisen väitöskirjan verran aikaa. Ja vähän enemmänkin ottaa huomioon, että mä olen aloittanut väitöskirjan 7 vuotta sitten. Mutta sitten toinen ensi on myös se, että Ugandassa on aika vaikea tulkintainen lainsäädäntö, mitä tulee tutkimuksia. Mä en vielä väitöskirjan aikana tiennyt, että saanko mä Ugandan lain mukaan ottaa näistä näytteistä DNAta vai ei. Että periaatteessa on mahdollista, että Ugandan laki kieltäisi DNAn eristämisen tieteellisistä näytteistä. Se on asia, joka on vasta selvittänyt ihan hiljattain. Nyt näyttää siltä, että se on ihan ok ottaa DNAta. Jatkossa mä meinaan kyllä eristää niin paljon DNAta noista kuin vain irtoaa. Joo, no se on. Joo, eihän sekään... Sitten tulkitaan sekvenssejä, että onko ne riittävän samanlaisia, erilaisista morfologiahan sekin on. Mutta no joo, sitten jos mennään analyysiosioon, tämä on tietenkin mielestäni ihan mielenkiintoisesti rakennettu tämmöisenä yleisenä huomioon, että noin neljäsosa tästä menetelmäosiosta niin on menetelmiä, joita et käyttänyt. Eli perustelet, miksi et käyttänyt. Mutta ihan hyvä se on tietää sekin. Mutta sivulla 20, niin otit niin kuin tämän lajimäärän keskeiseksi vastenmuuttujaksi. Onko se kuinka mielekäs mittari? Se on kuitenkin se mistä olen loppujen lopuksi kiinnostunut. Eli haluan tietää, että kuinka paljon niitä lajeja on. Joku käyttää vähän monimutkaisempia indeksejä, eli diversiteetti-indeksejä ja muita, ja ajattelee, että ne ikään kuin kuvastaa jotain monimuotoisuutta. Niillä on paikkansa, mutta se ei ole se, mistä olen tässä työssä kiinnostunut, niin sitten sitä ei myöskään kannata käyttää missään analyyseissä. Sitten loppupeleissä kuitenkin käytit sitä julkaisussa 4 muistaakseni. Julkaisussa on 4 epäsuorista, mutta se on tasaisuusindeksi näitä. Se on ikään kuin populaatiokoiden tasaisuusindeksi, joka johdetaan semmoista diversiteetti-indeksistä. Niin joo, jos mä oikein ymmärsin, niin yleensä niitä käytetään synonyymeinä, eli diversiteetti-indeksi yhdistää indeksistä riippuen sen runsausjakauman eli lajien tasaisuuden, ja sitten jotkut huomioi siinä enemmän tai vähemmän paremmin sitä kokonaislajimäärääkin.
Mutta se tarkoittaa, että jos on arvio siitä kokonaislajimäärästä, niin pystyy käyttämään näitä samoja indeksejä, ikään kuin tasaisuusindekseinä, karkeina semmoisina. Siinä artikkelissa neljä, mä käytin niitä ainoastaan tasaisuusindekseinä, ne sen enempää informaatiota anna. Joo, että tietyllä tavalla niin ehkä se on vähän jyrkähkösti otettu kantaa tuossa summaryssä, eli tietyllä tavalla se lajimäärähän ei kerro sit mitään muuta kuin se lajimäärän, että se on niinku yhtä lailla, että onko siellä yksi yksilö jokaista lajia vai 1000 yhtä ja muita yksi vai muuta. Mutta se on ainakin suuri, joka on kiinnostava itsessä. Jos mä painun nyt metsään ja mulle kerrotaan, että siellä elää 1200 lajia, niin se kiinnostaa mua. Mutta jos mä kerrotaan, että tämän alueen diversiteettiindeksi on 0,8, niin se ei kerro mulle mitään, se ei ole kiinnostava tieto itsessään. Niin, no se on tietenkin eri asia, että kertooko se mitään ja onko se kiinnostava. Niin kuin kertooko se sulle mitään, onko se kiinnostava. Mä vaan mietin, että on semmoisia diversiteettiindeksejä, missä siihen tulee ihan biologinen tulkinta sinne luvuille ja se onnistuu ihan muutamalla muunnoksella. Esimerkiksi mitä se tarkoittaisi yhteisössä, jossa jokaista lajia olisi yhtä paljon. Koska toi, kyllähän niin kuin lajimäärässähän on sitten omat ongelmansa, sehän on äärettömän herkkä otoskoolle, joka on taas teema, mitä sä pyörität koko tämän jutun tai tämän väitöskirjan läpi, että pitää olla riittävän isot otoskoot ja sitten välillä säkään et saanut sitten kuitenkaan paljon yksilöitä. Mutta joo, ei ole mitään, en sano sitä, että se on väärin tai että se olisi niinku huono ratkaisu, vaan ehkä sitä, että erilaisilla mittareilla, indekseillä, niin saadaan vähän erilaista kuvaa siitä. No sitten sivu 22. No siinä on ihan hyvin kuvattu kaiken muun tietokone ongelmia. Ootas mä katon missä. Joo, mä yritän tässä. Siis mä oon kirjoittanut, että käytät molempia tapoja kuvata species accumulation. Niin joo, liittyyköhän nyt tähän, että tietyllä tavalla niin sitten nämä akkumulaatiokäyräthän nyt tietyllä tavalla niin kuin sitten huomioi sen lajien runsausjakauman siellä takana. Eli se, että kuinka jyrkästi ne nousee ja kuinka jyrkästi ne ei nouse, niin siihen vaikuttaa se, että mikä siellä on se lajien runsausjakauma. Joo, että epäsuorasti mä tuossa ikään kuin käytän kyllä diversiteettiindeksiä. Se, mistä mä oon kiinnostanut kuitenkin, että kummassa enemmän lajeja, mun näkökulmasta se niiden populaatiokokojen tasaisuus, niin se on vain häiritsevä tekijä siinä taustalla. Joo, okei. Okay. No, ajattelit sä koskaan niin kuin lajitiheyden käyttöä, esimerkiksi lajeja per yksilö tai jotain tämmöistä, lajeja per kokonaisyksilömäärä tai jotain tämmöistä? No, sitähän nuo akkumulaatiokäyrät pohjimmiltaan on. Ne kertoo, että jos mä oon kerännyt 1000 yksilöä, että kuinka monta lajia siinä on. Tavallaan on käyttänyt sitä. Mutta sitten semmoinen yksinkertainen mittari, että ottaisiin tarkalleen 100 yksilöä ja katsoisi, että niitä on 10 lajia, sanoisi, että tässä on 0,1 lajia per yksilö, niin sehän ei tulee antamaan aika harhaanjohtavan vastauksen, kun se toimii ainoastaan silloin, jos ottaa tismalleen sen 100 yksilöä. Joo. Okei.
tuohon me käytiin. Katoit sä tuossa, sinulla on täällä sivulla 33, niin on tämä akkumulaatiokäyrä, ja jos mä oikein ymmärsin, niin onko tämä nyt ihan tämmöinen hypoteettinen käyrä, vai perustuuko tämä sun omaan aineistoon? 33. Tämä on ihan hypoteettinen käyrä. Muistaakseni mä yritin laittaa sen edes jokseenkin realistiseksi, mutta... Mä halusin tehdä sitä mahdollisimman yksinkertaisen kuvaavan, niin siinä ei ole mitään oikeaa tausta-aineistoa. Okei. Okay. Miten tämä niinku muuttuisi? Sä käytät tätä yksilömäärää X-akselilla niin, ja perusteletkin sitä vähän, että miksi haluat käyttää, mutta miksi et käyttänyt, tai mitä se kertoisi, jos sulla olisi se, vaikka pyydysten määrä tuossa X-akselilla? Kertoisiko se eri asia? Pohjimmiltaan samansuuntaista asiaa, se kertoisi, että jos kerää tietyn määrän, kuinka monta lajia saat saaliiksi. Mutta silloin, kun on näytteiden määrä X-akselilla, niin siinä on se ongelma, että maleispyydyksillä varsinkin nehän näytteet vaihtelee hirveän paljon. Yhdessä näytteessä saattaa olla 10 pisteistä, toisessa saattaa olla 200 tai 1000 yksilöä. Silloin tästä tulee aika... rosainen kuva vähintään. Joo, sehän varmaan toisaalta se niin kuin myös paljastaisi sen aineiston luonnetta. Tietenkin, että mitä tarkoitus on kuvalla osoittaa, että jos on tarkoitus vaan tätä akkumulaatiota näin, ja sitä estimoida tai vertailla kokonaisyksilömäärää tai yksilömääriä samankokoisissa näytteissä, niin silloin tietenkään. Tämä yksilömäärä on kyllä parempi silloin, jos yrittää selvittää, että onko kummalla alueella enemmän lajeja. Silloin se näytteiden käyttäminen tuo vain lisää vaihtelua siihen. Mutta se riippuu tietysti siitä, että mikä se kysymys on. Että jos kiinnostuksen kohteena olisi kysyä, että jos minä menen nyt viien pyydyksen kanssa kakkosasian pyydystymään, niin kuinka monta lajia voisin odottaa saavani vuoden aikana, niin silloinhan se näytteiden käyttö X-akselilla antaisi ihan kiinnostavaa tietoa. No joo, miten tässä, nyt pidän vaan tämä kuva, niin nyt jos olisi semmoinen kaksi yhteisöä, josta toinen olisi semmoinen tasaisen runsas kaikkia lajeja suunnilleen yhtä paljon, ja toinen olisi hirveän käyrää, jos muutama dominantti laji ja sitten olisi pitkä häntä harvinaisia, niin miten se näkyy tämän käyrän muodossa? Joo, se jos on oikein tasaiset jakaumat, niin että kutakin lajia on suurin piirtein yhtä monta yksilöä, niin se kasvaisi paljon nopeammin. Nopeammin nousisi tänne ylös varmaan aikaisemmin. Se ikään kuin antaisi sen kuvan, että siellä on enemmän lajeja. Kun taas jos ottaa sellaisia ääriesimerkkejä, että olisi yksi erittäin yleinen laje, sitten erittäin harvinaisia lajeja muut, niin sitä voisi kerätä vaikka 1000 yksilöä, niin päätyisi sitä, ja silti olisi kaikki sitä yhtä lajia, niin se jäisi ihan alas matalalle. Niin, ja tuossahan nyt, kun mainitsit sen, että jos tuossa olisi X-akselilla pyydysten määrä, ja jos jokainen malaise antaisi saman lajimäärän ja lajikoostumuksen, eli ne olisi niin kuin kaikki loistavia pyydyksiä antaisi, niin silloinhan se niin kuin periaatteessa yksi pyydys, niin se lajimäärä ampasi suoraan ylös, ja sitten se olisi vaakatasolla. Niin kuin... Eli tietyllä tavalla niin semmoinen hyvin niin kuin jyrkästi nouseva ja sitten pitkä tasottuminen, jos malaise pyydys tai yksittäiset pyydykset pyytäisi samanlaista lajistoa samalla effortilla samalta paikalta. Et siinä mielessä niin kuin tämä käyrä, jos tuolla on trapit, X-akselinen kertoo juuri tästä, että miten se pyydys myös toimii. Okei. Mennään sitten papruun 1.
No tiivistelmässä sä heti puhut, että taksonomisen ja ekologisen pyydystämisen logiikka on eri. Ja mikä se eri logiikka on? Ootas, sanoisiko sen se? Joo, sä sanot sen tuossa, että... Joo, melko lailla sen, että taksonomisessa pyydystämisessä on tarkoitus vain saada mahdollisimman paljon lajia, ja se on aika samantekevää, että mistä metsätyypistä ne tulee, kunhan niitä tulee paljon. Ja sitten ekologisessa, jos haluat tehdä jotain ekologisia analyysiä, niin sitten pitäisi vähän katsoa, että missä se pyydys on, minkälaista metsätyypistä, ja saada vähän edustavampi otos asialle. No sitten miten pyydysten siirtäminen edistää sitten ekologista tutkimusta? Joo, se vaan antaa mahdollisuuden en kerätä pisteä useammalta paikalta. Toi trooppinen metsä varsinkin on semmoinen, että siellä on ihan valtavan paljon erilaisia ikään kuin metsätyyppejä, että saattaa olla se laisto. Laiste voi olla aika erilainen yhdessä paikassa kuin toisessa paikassa, joka on vain 20 metrin päässä tai 100 metrin päässä ja näyttää jopa samanlaiselta kasvillisuudelta. Niin mitä useammalta alueelta kerää, sitä paremmin saa edustavan otoksen siitä metsätyypistä. Mutta eikö se nyt sit, mitä äsken kuvailit, niin toihan tarkoittaa sitä, että tavoite olisi maksimoida niin kuin lajimäärää, eli niin kuin taksonomisen tutkimuksen. Tavoitteena enemmänkin maksimoida se, että kuinka monta eri metsätyyppiä tulee käynneeksi läpi. Sen sijaan, että pyydykset on 30 eri paikassa, niin saadaan kerättyä 80 eri paikasta asti vähän vaihtelevammin niitä metsätyyppejä. Hyvinkin saattaa olla, että siellä metsässä on vähintään 80 erilaista metsätyyppiä, niin sitten mahdollisuus, että on kerätty kaikista metsätyypeistä, mitä siellä metsässä löytyy. Mut lisääkö se ekologista vertailtavuutta, jos vakio pyydysmäärä leväytetään niin kuin mahdollisimman laajalle heterogeeniselle alueelle? Silloin jos sen metsän on määritellyt vähän karkeampi metsätyyppi, silloin se ekologinen kysymys esimerkiksi on, että onko hakku aukealla enemmän tai vähemmän yksilöitä kuin metsässä, niin silloin se on ihan hyvä, jos sieltä metsän sisältä on saatu mahdollisimman monesta eri paikasta niitä näytteitä kerättyä. Mutta silloin, jos haluaisi saada edustavan otoksen joka ikisestä ikään kuin metsätyypin sisäisestä metsätyypistä, niin silloinhan se ei anna siihen vastausta lainkaan. Joo, että ehkä sitä niin kuin vähän tuossa välillä tuli just semmoinen tietty, että kumpaa tässä aina pyritään, taksonomiseen vai tämmöiseen ekologiseen. Ekologinen tutkimus on siinä mielessä niin kuin lajimielessä tylsää, eli laitetaan niin kuin hirveän tiukkarajaiset elinympäristöt ja sitten niihin tunnetaan miljoona pyydystä ja niistä, että saadaan sitä vertailutuutta ja tilastollista poveria. Joo, ideaali olisi melkein, jos niitä lajeja olisi vain yksi ja kaikki muut jätettäisiin keräämättä. Joo. Ja nyt tuolla, no sitten jos mietitään yleisemmin, että onko satunnainen sijoittaminen ekologisen tutkimuksen kannalta ok? Tuossa sä äsken kuvasit kyllä, että jos halutaan vertailla, niin tokihan meidän on sitten pakko laittaa niitä erilaisiin paikkoihin, jos niitä halutaan vertaata. Mutta jos mietitään satunnaistamista. Satunnaistuminen ainakin varmistaa, että jotkut ihan tutkijan päässä olevat tekijät vaikuttavat liikaa niihin tuloksiin. Se perinteinen tapa sijoittaa maalaispyydyksessä metsään on, että kokenut tutkija tai ainakin kokeneeksi itsensä kokeva tutkija menee sinne metsään ja yrittää ajatella olevansa loispistiäinen, että missä minä lentäisin, jos minä olen loispistiäinen. Laittaa se pyydyksen sitten semmoisen ideaalipaikkaan ja katsoo, että tuossa kulkee paljon hyönteisiä ja tuosta varmaan niitä tulee. Ja se kyllä voi toimia, mutta toisaalta se on aika subjektiivista. Kaksi eri tutkijaa saattaa laittaa ne pyydykset ihan erilaisiin paikkoihin ja saada erilaisia tuloksia sen takia. Joo, ja sitten tietyllä tavalla
myös niin kuin, että satunnaistaminenhan toimii tietenkin silloin, jos sulla on mahdollisuus isoon otoskokoon. Hmm. Eli tietyllä tavalla, että jos sulla on yksi malaisepyydys ja sä sijoitat sen satunnaisesti johonkin metsään, niin sehän voi olla, että se niin kuin sijoittuu paikkaan, joka ei millään tavalla kuvaa sitä tai edusta sitä metsää. Tässä tapauksessa ilmiselvästi kävi melkein niin, että osa sitä syystä, tai todennäköisesti osa sitä syystä, miksi meille tuli niin vähän pistiä tuossa pyydyksessä, se oli just se, että ne on laitettu satunnaisiin paikkoihin ja osa niistä on ihan semmoisessa huonossa paikassa, jotka edustaisivat sitä metsää lainkaan. Joo, eli sitten tietyllä tavalla, että jos on sitten, että ensiksi pitäisi rajata varmaan ne metsiköt, metsäkuviot, metsätyypit, ja sen sisällä sitten, kun on tarpeeksi homogeeninen alue, niin sitten satunnaissijoittaminen. Ja sitten muutenkin ehkä nyt tässä tulee just semmoinen niin kuin se stratified, mitä se nyt sitten suomeksi onkaan, eli identifioidaan ensiksi niitä päävaihtelusuuntia siellä, ja sitten jos halutaan koko metsiköstä luotettava kuva rajistosta, niin sitten sen mukaan sijoitetaan niitä pyydyksiä. Ensin otetaan koskematon metsä, sitten katsotaan, että kosteikot oman paikkaansa, ja se ylemmän oleva savimaa oman paikkaansa. Ja ongelma trooppisessa metsässä on heti kun tekee pikkasenkaan enemmän, ajattelee sitä yhä hienommalla tasolla eri metsätyyppejä, niin pian niitä metsätyyppejä on enemmän kuin pyydyksiä. Joo, olen samaa mieltä. No, mainitsit tuon loisten, tuon pyydysten sijoittamisen, että miten pistiäistutkijat laittelee niitä semmoiselle paikalle, missä noi lentelee noi loiset, ja itsekinhän te käytitte sitä sitten jossakin tutkimuksessa, mutta että kysymys on, että miksi loispistiäiset rentäisivät joitakin niin kuin along path, että niillä olisi jotain tiettyjä lentoreittejä. Niillä vaikuttaa kyllä olevan ihan omat lentoreittinsä, ne lennämme mitenkään satunnaissuunnissa, vaan yleensä jos metsän reunia ja polkuja pitkiä hetkiä. Tuolla Ugandassa erityisesti norsia raivaamat polut metsässä, niin niitä pitkin pistiäiset aika usein lensi, mitä mä näin. Mä aloitan sitä, että se on ihan vaan osittain helppouskysymys, että eihän pistiäiset ole sen erilaisia mieltä kuin ihmiset siinä mielessä, että joilla avoimessa maastossa on helpompi lentää. Mutta ei tietysti liian avoimessa myöskään, koska silloin lintu saattaa syödä, niin tuommoinen kapeahko polku on hyvä turvallinen lentoreitti, jossa pääsee kulkemaan helposti, mutta ei tule syödyksi. Ja sitten on myös kysymys, että mitä se pistiäinen on tekemässä, miksi se lentää. Yleensä se on löytääkseni isäntänsä, eikä ne isännät ole homogeenisesti jakautunut sinne metsään, vaan tietyn kaltaisia paikkoja, joista niitä kannattaa etsiä, ja sinne päinhän ne lentää. Niin joo, mä mietin sitä, että se kuoriutuessaan se loisen tehtävänhan etsiä, nehän ei ymmärtääkseni syö juurikaan mitään aikuisena. Joku lait syö, mutta joku ei syö lainkaan. Joo, niin silloin ne tehtävä on löytää joku lahopuu nyt sitten vaikka porapistiäisten tapauksessa, mihin tullaan. Ja mietin sitä, että onko se nyt sitten minkään polkuja pitkin lentely siihen niin kuin paras keino. Aika ilmiselvästi porapistiäisten mielestä on. Onko sulla siitä jotain dataa vai perustuuko tämä mutuun? Se perustuu siihen, että on tuijotellut siellä metsässä, että minne ne porapistiäiset lentää, mistä ne kulkee. Eli dataa löytyy, mutta se on mun omassa päässä omina muistikuvina, eikä ole kovin hyvin tilastollisesti käsiteltävänä. Niin, eli se saattaa sitten luoda tämmöisiä vääristyneitä kuvitelmia asioiden todellisesta luonteesta, mitä sitten tulevat tutkijapolvet niin kuin käyttävät, koska toisaalta meillähän on aika pitkä kokemus silloin, kun maalaispyydykseen pystytetään, että jos sen pyydykseen pystyttää tiettyyn paikkaan, niin siinä saa oikein ison aineiston, tulee paljon pisteitä. Jos sen pystyttää toiseen paikkaan, niin ei tule läheskään yhtä paljon. Se ensimmäinen, minkä tulevan nuori pistiäistutkija oppii kokemuksen kautta, on se että jos sen pyydyksen laittaa jonnekin umpipusikkoon pois polulta, niin silloin ei tule läheskään yhtä paljon saalista. Tosin
nykyään aika monet vaan ottaa tuon itsestään selvyyteen ja aloittaa sillä, että laittaa polkujen viereen, niin siitä helposti tulee sellainen kierre, että kaikki tietää, että näin nämä pyydykset kuuluu sijoittaa, ja sitten ne olettaa, että ikään kuin sitä ei saa mitään aineistoa, joka sotii sitä oletusta vastaankaan. Joo, kun mä mietin, että niin kuin sä oot koko ajan tuossa kuvannut, että kuinka heterogeenisiä noi malaisten pyynnit on, eli ei kyllä toikin varmaan on semmoinen asia, että se pitää sitten isolla otoskoolla selvittää, että onko ne nyt siinä polulla yleisempiä kuin jossakin metsissä, eikä vaan niin kuin johonkin pienehköön muutaman malaisen niin kuin perusteella tehdä sitä johtopäätöstä. Okei, mutta sitten tiivistelmän lopuksi sä nyt sit sanot, että tässä olet vähän hehkutellut tätä malaisen ja muuta, niin että our sample size was unexpectedly small, eli pieni otoskoko. Ja our data showed also that there is a rich ichneumonid fauna. Eli voitko sä nyt, niin kuin, onko tässä mitään ristiriitaa, että poikkeuksellisen pieni otoskoko, mutta sitten osoitti, että on rich ichneumonid fauna. Ei väistämättä. Se otoskoko oli pieni, mutta siitä pienestäkin otoksesta, eli vaan jo 1212 pisteestä, niin siitäkin näki, että siellä on runsaasti lajia vielä havaittavana. Meillähän oli kokonaisen alaheima, josta löytyi vain yksittäinen yksilö, ja tuostakin 1200 pisteen otoksesta, niin siitäkin on kuvattu useita uusia lajeja, ja lisää tieteelle uusia lajeja on löydettävissä. Niin. Joo, okei, samaa mieltä. Oikeastaan käsitelty. Tuokin. No joo, sitten sivu 352, tätä mä mietin tilastollisiin menetelmiin liittyen. Sä käytät paljon tätä terminologiaa, että niinku distance-based ja modeling-based approaches. Niin pystytkö sä nyt kuvaamaan, että mikä se niinku fundamentaalinen ero näillä on? Se distance-based on pohjimmiltaan sitä, että katsotaan esimerkiksi kahden eri metsätyypin lajistoja, sitten lasketaan yksinkertainen etäisyysindeksi niiden välillä. Sellainen yksinkertainen numero on 0-1, joka kertoo, että kuinka erilaisia nämä lajistot on. Jos lajistot on täysin samat lajit samoissa mittasuhteissa, löytyy kummastakin, sitten se indeksi menee nollaan. Jos siellä on lainkaan samoja lajeja, niin sitten se indeksi menee ykköseen. Ja no distance-based methods, niin ne kaikki perustuu siihen, että käytetään tämmöistä indeksiä, joka yksinkertaista analyysiä aika paljon. Ja sitten nämä modulin-based on pohjimmilta semmoisia, että ne ei käytä minkälaista yksinkertaista vai indeksiä, vaan katsoo niitä lajeja, niitä mittasuhteita suoraan. Mikä sulla on vastenmuuttujana noissa modeling-based? Siinä on pisteisten määrä per määrä kussakin lajissa. Joo. Eli ja sitten sulla on jotain selittäviä muuttujia kanssa tuossa modeling based, eikö? Joo. Tässä ensimmäisessä artikkelissa se on käytännössä metsätyyppiä aika yksinkertaisella karkealla jaolla, eli joko metsä tai hakkuuaukea. Se monimutkaisemmaksi ei edes tainnut juurikaan mennä. Joo, eli joo, no sitten niin, eli onko tässä nyt yritetty myydä tätä juttua tämmöisillä hienoilla yläkäsitteillä kuin distance-based ja modeling-based, kun siis... Ei niinkään, vaan enemmänkin niin, että mä olin katsonut tämän 1212 pisteestä levitteestä, mietin, että miten tämmöistä aineistoa käsitellään, niin sitten me käytännössä heitettiin kaikki eri menetelmät, mitä keksisi, että miten tätä käsitellään, katsottiin, miten ne menetelmät toimii.
Joo, kun mä haen just takaa sitä, että kun siis itse tottunut, että noi on niinku distance-based, niin jonkinlaisia similarity-indeksejä, ainakin sä kuvasit äsken niin kuin yhteisön samankaltaisuusindeksi, joka se ekologinen kysymys on, että kuinka samankaltaisia ne yhteisöt on. Ja sitten taas toi ilmeisesti tämä sun modeling based niin on sitten taas tämmöistä ihan niin kuin tilastollista selitystä, explanation eli inferential statistics, eli sulla on vastenmuuttuja, joka on tässä tapauksessa nyt ilmeisesti lajimäärä, ja sitten on niitä ympäristömuuttujia, eli tietyllä tavalla niin distance based käytetään yhteisörakenteen analyysi ja modeling based käytetään lajimäärä. Tässä ensimmäisessä artikkelissa ei ehkä niinkään lajimäärä, vaan sekin on niitä yksilömäärä kussakin lajissa, mutta se että miten se tehdään on vaan erilainen. Siinä ei käytetä mitään etäisyysindeksiä, vaan joka ikisellä lajille erikseen yritetään arvioida, että onko niitä tilastollisesti merkitsevästi enemmän yksilöitä metsässä kuin hakkuuaukeella. Joo, jotenkin vaan siis toi niinku tilastotiedepohjainen tai menetelmäpohjainen jaottelu tuossa, niin se vaan, mä niinku itse paljon mietin sitä, että olisi niinku jotenkin selvempi ehkä, niinku, kun kyse on biologiasta, niin että olisi tehnyt se jaottelu niinku biologisten kysymysten mukaan, ja mulle jäi niinku epäselvä teksti, että onko tässä niinku nyt joku fundamentaalinen ero. Pohjimmilta ei ole mitään suurta eroa. Se on enemmänkin, että meillä oli kysymys, josta oltiin kiinnostuttu, eli se, että onko jotain lajia enemmän metsässä kuin hakkuaukeella tai toisinpäin. Sitten me käytettiin erilaisia tilastollisia menetelmiä käsitelläkseen tätä. Ehkä vähän liikaa innostuttiin, enkä että rehellisesti sanoen kaikki nuo tulokset, mitä tuossa saatiin, ne olisi aika ilmiselviä ilman mitään tilastollista testiäkään. Joo, no onko siltä tehtävänä, että joo, sitten esimerkiksi toi modeling based, se kuulosti, siksi mä vähän kuittailin tuosta myynnistä, koska on niin kuin lineaarinen regressiokin on modeling based tietyllä tavalla, mutta kuulostaahan se nyt hienommalta, että on tehnyt joku modeling based, kun ettei lineaarisen regression, että mut joo, sitten sivu 354, niin to decrease computation time. Eli jotenkin niin tämä argumentti niin kuin 2020, tai milloin tämä juttu on tehty, 18, niin että pitää käyttää Poisson jakaumaa sen takia, että computation time ei kasvaisi, niin kuulostaa oudolta. Ja jos mä oikein muistan, niin se oli ero, että joko saan analyysi niin tehty kahdessa tunnissa tai 30 tunnissa, ja se käytännön ero näiden välillä on niin mitätön, niin ne antaa niin samanlaisia tuloksia, että siinä ei ole mitään syytä laittaa mun tietokonetta kärsimään 18 tuntia ylimääräistä. Joo, eikö me just olin esitarkastajana yhdessä työssä, missä sitten laskettiin uudelleen töitä, niin se kesti 10 päivää se uudelleen analyysi. Mut joo, no näköjään sitten voi olla näinkin tämmöiselläkin aineistolla sitten kestää noin kauan. Joo, se kestää noin kauan, jos koodaa sen kaiken itse, niin kuin mä oon tehnyt. Mä oon varma, että jos joku oikeasti osaa koodata paremmin, olisi sen tehnyt, kyllä se on saanut tuon leikattua 10 siitä laskentajasta. Niin tämä on munkin tuntuma, että on aika simppelistä asiasta kuitenkin tuossa kyse. No sitten toi kuva 355 sivulla, niin tuossa on nyt niitä runsausjakaumia, mistä se evenness tai diversiteetti-indeksi niin kertoisi yhden numeron muodossa jotain noista muodoista, mutta vastaako nämä nyt, onko tässä kuinka paljon, ainakin osa näistä alaheimoista niin on suomalaisiakin. Merkittävä osa jopa. Miten tämä olisi niin kuin suomalaisessa aineistossa tämä muoto? Että olisiko tämä runsaimpien, olisiko ikneumon niin ne runsain Suomessakin? Suomalaisista mä en edes ole niin
niin hyvin perehtynyt kuin, kuin pitäisi olla, mutta ainakin nämä Campoplegine ja Ichneumonine, niin nehän on erittäin yleisiä Suomen luonnossakin. Kummat ortogentriine todennäköisesti olisi paljon harvinaisempi Suomessa. Nehän on niitä oikein pieniä mustia sienisääskien loisia. Mutta kyllä tämä aika semmoinen sama suuntaisia kärkinimiä täällä on kuin Suomessakin monia, mutta sitten monet suomalaiset kärkinimet kyllä puuttuukin. Offioniine on toinen, nämähän on niitä oikein isoja keltaisia yöllä lentäviä, niin ne on erittäin yleisiä Suomessa. Se vaikuttaa olemaan kaikkialla maailmassa yleisiä. Joo. No sitten toinen, mitä mä mietin, liittyy taas noihin. Pidä vaan tämä kuva tässä, niin sulla on Y-akselilla individuals per trap week, ja sitten toi kuva tekstissä alkaa expected cat sizes. Niin liittyykö tämä nyt tuohon sun mallintamisterminologiaan? Joo, se on just tämä mallintamisterminologia, tai sen käytetyn tilastollisen paketin oma termi. Mutta siis jos katsotaan, että tuossa nyt vaikka noita Campoplegineitä, niin on tuommoinen 0,22 keskimäärin yksilöä per trap week. Niin onko se havaittu vai tuo mallin estimoima? Se on se mallin arvioiminen ja näin yksinkertaisella aineistolla käytännössä se on se keskiarvo niistä pyydyksistä. Jos tämän mallintamisen sijaan laittaisi vain sen keskiarvo, että kuinka monta tuli, niin sitä eroa jostain juurikaan erottaisi näistä mallintamisista. Joo, toi, niinku, tämä liittyy osittain siihen, että tämä mallintamisterminologia tai muu teki tästä niinku pikkasen hankalan seuraa, kun sitten oli näitä, just tuli näitä expected catch sizes ja muita. Mutta näinhän se tiede menee eteenpäin, että väittelijät ovat tarkastajia, vastaväittäjiä fiksumpia, niin tiede eteen. Ainakin käyttää monimutkaisempaa terminologiaa, niin mikä no, se on asia. Se on ensimmäinen askel. Paprussa 2. Katsotaan. Mulla on aika paljon näistä asioista käyty. Mä mietin tässä, sulla oli sitten se toi puitten sämplääminen. Niin kuin sanot itsekin, että teidän niin kuin lahopuudataan sen määrän vertaaminen muihin tutkimuksiin aika haasteellista, kun te käytitte aika luovaa menetelmää ja sitten sanot, että joku tämmöinen ympyräkoeala olisi ollut ehkä parempi. Ympyräkoeala olisi ollut paljon parempi. Senhän tietää jälkiviisaudella sitten, kun Suomessa analysoi dataa ja tajuaa, että hetkinen, miten ihmeessä se muut tulee voimaan verrata meidän lahopuun määriin, jos me ollaan vain laittu ristikkäin kaksi linjaa ja laskettu lahopuun määrät siitä. Onko sulla mitään käsitystä? Tähän ilmoitat nyt tuolla niin kuin 4 senttiä per 4 metri. Joo. Onko se muuten edes volyyme kirjoittanut väärin vai mitä? Se on ihan 4 senttiä. Mä käytin kahta eri arviota siinä. Se poikkipinta-ala ja sen arvioitu tilavuus, mutta ne kummakin arvioitiin vain sitä halkasijastari. Ainoa, minkä mä mittasin metsässä, oli, että silloin kun tulee lahopuu vastaan, niin mikä sen lahopuun halkasija on. Ei lainkaan tietoa, että oliko se 10 metriä pitkä pölkky vai joku 0,5 metrin pituinen pölkky. Eli sinulla ei ole mitään käsitystä, että paljon tuo olisi niin kuin kuutiota per hehtaari? Ei ole minkäänlaista. Sitä pystyisi pikkasen arvioida, että katsoisi, että semmoinen keskimäärin lahopuumapala oli ehkä pari metrin mittainen. Sitten arvioida, että mitä se tekee tilavuudessa. Myös arvioida, mitä se olisi per hehtaari, josta muuntaisi ympyrän muotoiseksi. Mutta siinä on niin paljon potentiaalisia virhetekijöitä, että mä en
oikeastaan lähtisi siihen lainkaan. Se melkein vaatisi sen, että mittaa sillä hopun uudelleen, jos tuommoista haluaa tehdä. Joo. Joo, mä vertailin itse, katson tuosta meidän Brasiliassa tehdystä kääpätutkimuksesta, niin siellä oli lahopuuta 19-27 mottia hehtaarilla, jotka on siis lahopuu määrällisesti, niin on aika, voisi sanoa jopa alhaisia, jos katsoo boreaaliseen metsään. Kuinka paljon on motti, pitääkö? Se on kuutio. Kuutio, joo. Eli tuommoisessa boreaalisessa luonnonmetsässä voi olla niin kuin reilusti yli 100 kuutiota hehtaarilla lahopuuta. Eli tietyllä tavalla, niin jos nyt toi Brasilian tilanne, se on atlanttisesta sademetsästä sieltä, niin jos se nyt yhtään vastaa niin kuin noita Amazonin tai Ugandan määriä, niin se nyt viittaisi... Se muuten voisi vastata kohtaisin näin mutu tuntemalla. Niin, se viittaisi siihen, että itse asiassa lahopuutilavuus ei trooppisessa metsässä ole välttämättä kovinkaan paljon suurempi kuin. Toki se on varmaan tropiikissa, että siellä kun yksi semmoinen iso puu jyrähtää nurin, niin siinä on heti niin kuin 20 kuutio lahopuuta niin kuin siinä yhdessä rungossa, mutta variaatiota voi olla ehkä enemmän, en tiedä. Hmm. Ja toinen on tietysti se lahopuu, mitä löytyy maan pinnalta, mitä mä olin olettanut, että suurin osa lahopuu löytyy sieltä. Mutta nyt toi artikli, jonka sä esitit aiemmin, niin siinähän ilmasti, että lahopuut on enemmän siellä ylempänä latvastossa, tai ainakin niitä lahopuussa on eläviä kuoriaisia. Niin saattaisi hyvinkin olla, että trooppisessa metsässä on paljon lahopuuta, se vaan löytyy suuremmassa määrin sieltä latvastosta jossain. Mm. No joo, noita me ollaan käyty läpi. Miksi tuosta niissä analyyseissä huomioitiin vain se decay level 3? Siitä syystä, että ne ykkösen ja kakkostasot oli aika huonosti asti määritelty. Miten se toimi siellä metsässä? Mä katsoin kaikki sellaiset puut, jotka on selkeästi lahuamassa. Merkkasin, että nämä on kunnolla lahoavia ja merkkaan ne kolmoseksi. Sitten yritin semmoista, että jos löytyy semmoinen puu, joka on ikään kuin kuolemassa pystyyn tai juuri äsken kaatunut, niin yritän arvioida, että kuinka lähellä lahoavaa se on. Ja sitten mä laitoin sen, että kakkonen on lahoamaisillaan ja ykkönen on semmoinen, että tämä on saattaa olla kuollut. Mutta niistä tuli niin subjektiivisia, että niitä ei oikeastaan pysty käyttämään kovin hyvin. Joo, okei. Okay. No niitä valintoja joutuu aina tekemään. Sitten tuossa tiivistelmässä sä sanoit, että niin kuin johtopäätöksenä, että Racine showed a clear preference for decaying logs. Ja onko tämä aika kovasti sanottu, jos miettii sitten taas diskussa, että sulla oli nämä malaiset niin kuin lähellä näitä paikkoja, missä oli lahopuuta tai lähellä lahopuurunkoja. Jos sanoisin, että silti, koska siinä oli aika paljon vaihtelua, että kuinka paljon sitä lahopuuta on pyydyksen lähellä. Joitakin lähellä oli erittäin paljon lahopuuta, joitakin lähellä vähemmän lahopuuta. Ja se on johdonmukaista, että mitä enemmän lahopuuta siinä lähellä on, niin sitä enemmän noita porapisteisiäkin tulee. Siinähän tietenkin tavallaan, sehän ei osoita preferenssiä lahopuuhun, vaan se, että niitä on lahopuiden lähettyvillä paljon. Mm, joo. Eli niin kuin clear preference to microsites tai sites with more decaying wood tai jotenkin näin. Joo, mä melkein sanoisin, että sen voi lukea rivien välistä. Muutenhan sitä joka ikisestä lauseesta tulee semmoinen pitkä ja yrittää ottaa huomioon kaikki väärinymmärrykset, mitä pystyy saada. Tietenkin, no siis joo, tässä on nyt just se, että tämä on tiivistelmässä, tämä on taas niitä fraaseja, mitkä alkaa sitten elämään olaa elänsä, kun kukaan vitti lukea tuota diskua tuolta. Niin. Vaihtoehto on, että kirjoittaa sen täysin auki, että niitä löytyy paljon enemmän siitä lahopuun läheltä, ja tämä kyllä merkittävästi viittaa siihen, että ne myös tykkää olla siellä lähellä paljon, kohta siitä yhdestä lausesta tulee koko se tiivistelmä.
No ei se nyt ihan noinkaan, tuon olisi pystynyt ihan muutamalla sanalla. Toi meinaa just tämmöinen preferenssisanankäyttö, niin varmaan niin kuin eläinten, eläinekologit, jotka tutkivat esimerkiksi eläinten käyttäytymistä, niin voi nähdä punaista siinä, että jos jostain pyydyksestä tulee jonkun vieressä joku otus, niin siitä tehdään johtopäätös, että se on clear preference johonkin, niin ovat varmaan eri mieltä. Mutta ei siitä. Niin sitten sä sanot, että vähän epäselvää, että miksi metsän tyypillä olisi merkitystä, että vaikka lahopuun määrä olisi siinä malleissa kontrolloitu. Mä mietin, että eikö niin, että lahopuuhan nyt, tai siellä olevat toukat on resurssi, ja eikö se nyt selvää, että niin kuin ne olosuhteet siinä ympärillä vaikuttaa, johon sitten varmaan se metsän rakenne ja metsän tyyppi siis vaikuttaa, että minkälainen mikroilmasto. Joo, oletettavasti asti vaikuttaa jollain tavalla, mutta se ei ainakaan ole mitenkään ilmiselvää, että häiritty metsä olisi paljon huonompi paikka lahopuussa eläville toukille. Sehän tulostossa tuossa oli, että jos koskemattoman metsän ja häiritty metsän laittaa saman verran lahopuuta, niin sieltä koskemattomasta metsästä silti tulisi enemmän porapistiä. Oletettavasti siellä on myös enemmän niitä isäntiä. Ja se ei ole mitenkään selvää, että miksi näin on. Että sitä voi olettaa, että siellä koskemattomassa metsässä on kosteampaa esimerkiksi, jolloin se puu lahoaa paremmin tai jotain semmoista, mutta se ei ole mitenkään selvää, että miksi. Okei, joo. No mennään sitten eteenpäin, ei tässä enää kauaa mene. Tuosta kakkosesta mulla ei oikeastaan ole mitään, ei kun kolmosesta. Tämä ole sen enempää sanomista. Se oli mun mielestä, niin kuin sanoin, että oli hedelmällinen tämä taksonomia-ekologia-yhdistelmä, niin tämä ihan perustelee paikkaansa. Ja niin kuin puhuttiin, niin ehkä jatkossa sitten jotain DNA-kamaa tuohon lisää, niin voi saada. Ja siellä on pari sen semmoista lajeja, josta mä ihan varma, että ne on enemmän kuin yksi laji oikeasti siinä saman lajin nimeä ympätty. Mutta joo. Sitä ei ilman DNAta saa selville, että kuinka monta. No sitten nelos papru. Mikä sun mielestä on tieteellisen artikkelin johdannon tarkoitus? Asettaa sen koko työn viitekehykseen, että miksi tätä tutkitaan, mitä on saatu selville aikaisemmin ja ikään kuin miten tämä jatkaa sitä, mitä on aikaisemmin tutkittu? Oiko sulla mitään ajatuksia tai oletuksia, hypoteeseja siitä, että miksi Afrikan ja Amazonian lajistossa olisi eroa, siis lajimäärässä tai sitten lajikoostumuksessa? Semmoisia on esitetty, mutta tässä ne ei oikeastaan tuntunut kovin relevantilta. Se, mikä minua kiinnostaa enemmänkin selvittää, että miten lajisto jakautuu maapallolla, ne ennakko-oletukset siitä, että miten se saattaisi olla nimenomaan Afrikan ja Etelä-Amerikan välillä, ne ei tuntunut samalla tavalla relevantilta. Mutta sitten sä kuitenkin samalla niin testaat niin kuin esimerkiksi sademäärän vaikutusta ihan niin kuin tilastollisesti. Oliko tässä, tai se on mukana sulla kuitenkin täällä kuvissa ja muussa, keskeinen selittäjä, niin ehkä tietyllä tavalla olisin nähnyt, että tässä olisi ollut järkevää tässä jonkinlaisia niin kuin hypoteeseja suuntaviivoja antaa tässä johdannossa siihen, että voidaanko olettaa ylipäätään mitään eroja olevan tai mahdollisia syitä, mitkä ylipäätään voisi vaikuttaa siihen eroon, ja sitten jos on tietoa siitä, että näin tässä tapauksessa ehkä on niin tärkeitä, niin ampua ne sitten alas, mutta nyt tietyllä tavalla niin tässä ei hirveästi tule, tässä vaan verrataan asioita ilman sen niin kuin tarkempaa tausta-ajatusta siitä, että miksi. Pistän muuten muistiin ideaksi, koska tätähän ei ole vielä julkaistu missään muualla kuin väitöskirjassa, niin Joo, se voisi olla tehdä niin kuin sitä, tuoda sitä ekologiaa ja
siinä on varmaan niin ekologisia syitä, evolutiivisia syitä, eliomaantieteellisiä syitä, mitkä voisi olla siellä taustalla. Niin, no sitten jos mennään tuohon sivuun, otetaan nyt noin. Sä puhut rarefaktiosta täällä sitten jossain, sivulla 5. Mikäs on totta? Aikaisemmin taidettiin puhua akkumulaatiokurveista. Mikäs niiden ero? Onko niissä eroa? Käytännössä ne on sama asia, eli se, että kuinka monta lajia tulee, kun on kerännyt tietyn määrän pistiä siellä. Mutta rave-faktiokäyrät on semmoisia, joissa sitä käyrää on hieman tasoitettu. Sen sijaan, että otetaan joku aineisto ja ladutaan sinne ne pistiä, ja esimerkiksi aikajärjestyksessä katsotaan, että miten niitä kertyy, niin niitä pisteitä siellä ladotetaan x-akselille satunnaisessa järjestyksessä satunnaisessa todella monta kertaa. Sillä tavalla saadaan semmoinen keskimääräinen vauhti, millä niitä lajeja kertyy siinä alueessa. Niin kai se pääsääntöisesti on se lukusuunta, että rarefaktiossa niin kuin mennään sieltä oikeasta laidasta niin kuin origoa kohti, kun tasa-akkumulaatio käyrässä niin se ajatus on mennä sitä orikosta toiseen suuntaan. Sitten on tietenkin akkumulaatio, että on se, että ekstrapoloidaanko siinä niin sen aineiston ulkopuolelle, että haetaan, ennustetaan sitä maksimilajimäärää, ja senhän sä sanoit, että sä et siihen halunnut lähteä. Eli käytännössä nämä varmaan tässä nyt on sitten nämä akkumulaatio ja rarefaktiot on suunnilleen sama asia. Jonkinlaisia varmaan laskueroja voi jossakin versiossa olla. Tässä nimenomaan työssä ja tällä aineistolla ne on käytännössä sama asia. Joo. Vaan enemmän, että miten se käyrä rakennetaan ja yritetäänkö sen käyrän heilahteluita hieman tasoittaa, niin että saadaan keskiarvo tulos. Mitä sulla on tuolla sitten figure 3? X-akselilla individuals, mutta sitten sä aloitat sample-based. Joo, eli tässä on se, että X-akselilla kuinka monta yksilöä on tullut, Y-akselilla kuinka monta lajia tuli. Se on individuals, eli yksilöt näiden X-akselilla, mutta sample-based tarkoittaa vain, että silloin kun silloin kun näitä pisteissä on poimittu satunnaisen järjestykseen tässä, niin on otettu kaikki pisteiset, jotka kuuluvat yhteen näytteeseen yhtenä könttänä ja lisätty ne tänne X-akselille. Eli otettu yksi näytteestä ja huomattu, että siinä on 4 pisteä, sitten merkattu, että on 4 pisteä ja 2 lajia merkattu se tuohon. Sitten otettu seuraava näyte. Näytteillä on tullut yhteensä 10 pisteestä näin monta lajia, rakentu se tuolla tavalla. Toinen tapa, miten se voisi rakentaa, olisi, että ottaisi kunkin pisteisiin yksitellen ja rupesi rakentamaan niitä käyrän pisteitä kunkin pisteisiin kohdalle. Sen sijaan, että rakentaisi kunkin näytteen kohdalle. Joo, eli sä oot niin kuin vähän muuttanut tuota filosofiaa, kun siellä oliko se nyt se ykköspaperi, missä oli niin kuin sä halusit tehdä individual based. Että sä oot tehnyt sample-based, mutta sä oot vaan laittanut sitten X-akselille ton yksilöt. Joo. Joo, okei. Sitten tarviiko pitää tauko? Tässä ei hirveästi mene enää, ehkä 10 minuuttia. Mun puolesta ei välttämättä tarvitse tässä vaiheessa. Joo, okei. Ei munkaan. Ja Kustos ei ole varmaan nukahtanut vielä ainakaan. Kustos on hereillä täällä näin. Hyvä, pysy vielä vähän aikaa. Sä kontrolloit tuota sarjan määrää, mutta jos me ajatellaan, että lajisto tai lajit on sopeutunut niihin olosuhteisiin, mitä niinku kussakin paikassa on, niin voiko se johtaa johonkin virhepäätelmiin se, että se niinku verrataan sarjan määrällä kontrolloituja yksi lajimäärä? Sanoisin, että tässä asiayhteydessä ei oikeastaan.
Tärkein syy, miksi huomioon sademääri oli just selvittää, että miksi Amazonissa tai Perun Amazonissa tuli niin paljon vähemmän yksilöitä valespyydyksiin kuin Ugandassa. Sitten vaan katsoin, että Amazonissa sataa enemmän. Ugandassa ainakin suurimpi sademäärä on tiputtanut, pisteessä oli reilusti. Tässä on tarkoituksena osoittaa, että suurempi sademäärä Amazonissa voisi olla se selitys sille, että miksi siellä tulee pyydyksiin vähemmän pisteisiä. Sillä sen kummempaa haeta takaa. Okei. Joo, sitten tuossa sivulla 10 kirjoitat, että species accumulation slower in Uganda despite higher evenness. Voiko verrata, niin jos ei perussa olla lähelläkään niin sitä asymptoottia? Ei tarvitse kyllä olla väistämättä lähellä asymptoottia, eli palaan sinne kuvaan. Tässä on nyt ne Perun ja Ugandan lajikertymiskäyrät. Silloin kun 15 yksilöä saatu saaliiksi, niin Ugandassa on tullut ehkä noin 4 lajia. Perussa on tullut 6 lajia. Ja se on aika samantekevä, että ollaanko päästy lähelle asymptoottia, eli ollaanko saatu lähes kaikki lajit saaliiksi. Se, mitä tässä huomataan, on vaan, että Perussa kertyy paljon nopeammin lajeja. Että jos saa saman verran yksilöitä, niin sitten tulee enemmän lajeja. Se on merkki siitä, että siellä todennäköisesti on myös niitä lajeja enemmän. Ja joo, no se oli hyvin se. Eli nyt tässä kuvassa nimenomaan niin toi Uganda, eli noi siniset, niin sä sanot, että ne accumulate slower, eli se kertyy hitaammin. Joo, katsotaan, otapa se jako pois, niin mä jaan täältä. Omaani. Mitä sä sanot tästä kuvasta? Tässä nyt on pinta-ala ja lajimäärä, mutta siis samanlaisia käyriä. Onko tässä nyt niin kuin eroa tässä accumulate? Nopeudessa lajimäärän kasvu. Näkö on kolme eri alueen käyriä? Joo, kolme eri käyriä. Ainakin silmämääräisesti tässä näyttää siltä, että on. Mutta ideaali olisi saada jonkinlaista ikään kuin vaihteluväliä noihin käyriin, niin sitten pystyisi katsoa, että kuinka paljon ne eroat on oikeasti. Niin, itse asiassa niin helpoinhan tämä servii, kun otetaan tästä logaritmimuunnokset, eli linearisoidaan tämä, niin nähdään, että itse asiassa näissä kaikissa niin lajien kertymä on täysin saman suuruinen. Noi käyrät on kaikki saman suuruiset, eli suoran kulmakerroin on identtinen näissä kaikissa. Ja se, mikä tässä näissä käyrissä eroaa, on toi sama taso, jolla ei ole mitään tekemistä sen akkumulaationopeuden kanssa. Eli tietyllä tavalla, niin nyt kun mä katsoin tuota sun kuvaa 4, niin tuosta kuvaa tulkitsemalla, niin kun ei, mä en nyt äkkiseltään pysty sanomaan, että onko niiden akkumulaationopeudessa eroa. Vai johtuuko se vaan siitä, että toi Ugandan kokonaislajimäärä on vaan pienempi, niin kuin tässä mun esittämässä kuvassa, vaikka toi yhtenäinen viiva tuossa, yhtenäinen tumma viiva ja sitten tämä Perun tilanne olisi tämä katkoviiva täällä. Että oletko sä niin kuin oikeasti testannut, että onko tuossa kulmakertoimessa ero tai vaikka niin kuin
ottanut logaritmin muunnokset noista ja katsonut, että onko niiden kuumakertoimet edes noin niin kuin silmämääräisesti saman suuruus. Hetki, mun on silti vaikea hahmottaa, että miksi noin käyrät poikkeas toisistaan noin paljon, jos niissä lajimäärät on, se kokonaislajimäärä on suurin piirtein ei sama. Näissä ei ole kokonaislajimäärä sama. Joo, ja sehän on se, mistä meillä on kiinnostuneita tässä avassa Uganda-vertausta. Halutaan tietää, että kummassa on kokonaislajimäärä suurempi. Se, miten me yritetään sitä arvioida, on näistä lajikertymiskäyristä. Mutta silloin tämä ilmaisu, että accumulate slower, ei ole niinku tarkka. Silloin sä puhut niinku siitä akkumulaationopeudesta. Joo. Se nopeus tässä yhteydessä tarkoittaa, että nopeus per pistiäinen, joka on saatu saaliiksi. Okay. Mikä sinänsä on hieman harhaanjohtava ilmaus, niin kuin ajattelin. Tai sitä voi luulla, että siinä on kyse kulmakertoimista. Kulmakerto itsessään ei ole se, mistä me ollaan kiinnostuneita. Niin, ja niin kuin oli, että se kulmakerroin ei itse asiassa kerro sitä, vaan pitäisi katsoa sitä, mikä määrittää ton niin kuin suoran tason, eli sitä toista parametria. Mutta joo, tämä vaan nyt kun tämmöisenä ajatuksena, mä en nyt, tuossa siis oli toi niin kuin lajimäärä pinta-ala power-kurvi, mutta mä en muista nyt, mihin noi perustuu noi akkumulaatiokäyrät, mikä se kaava siinä taustalla on, voi olla, että siinä ei tämmöistä ilmiötä ole, mutta taas ehkä varoituksen sana siitä, että kannattaa niin kuin olla tarkka noissa sanamuodoissa ja mitä itse asiassa mikäkin kuva kertoo. No joo. No mitäs sulla, me ollaan melkein kaikki näistä asioista nyt käyty. Tässä tämä tietyllä tavalla tämä Malaisen kanssa rimpuilu jatkuu vähän tässä lopussa, että kanssa, mutta jos otetaan nyt nämä kaikki, koko väitöskirjatyö, niin minkälaisia käytännön sovellutuksia tai merkitystä sun mielestä tällä työllä on? Riippuu, mitä tarkoittaa käytännöllä. Käytännön sovellutuksia tutkijalle, joka haluaa selvittää, että kuinka monta lajia löytyy ympäri maailmaa, niin niitähän löytyy ties minkälaisia. Mutta sitten jos ikään kuin oikeita käytännön sovellutuksia, niin niitä on paljon vaikeampi arvioida. Mä yleensä lähden siitä oletuksesta, että jos tekee aitoa uutta perustutkimusta, niin sitten ei käytännössä voi sanoa, että mihin tätä voi käyttää. Se selviää vasta sitten, kun on sen työn tehnyt ja joskus tulevaisuudessa huomaa, että tämähän käy tähän. Mutta mä olettaen sitten esimerkiksi tämmöisillä tuloksilla voi olla hyötyä siinä, kun yritetään miettiä, että minne perustaa suojelualueita tai muuta luonnonsuojelusta. Käyttöhän tämmöisillä ilmiselvästi on. Muun muassa nämä porapistiäiset, mitä mä Ugandastakin sain, niin sehän on näiden tulosten perusteella ilmiselvää, että jos toi Kibalin kansallispuisto sitä nyt hakattaisi, niin ne menisi alueellisesti sukupuuttoon. Siinähän on olemassa ihan aito riskikin, että se Kibalin kansallispuisto jonain päivänä hakataan. Ugandan väestö kuitenkin kasvaa pikavauhtia. Okei, no mikä se olisi tärkein asia tai yksi asia, minkä tekisit toisin nyt? Resurssit on ihan samat, mitkä sulla oli tässä väitöskirjassa, mutta mikä olisi? Ja miettisin tarkemmin, että minne päin metsään mä ne pyydykset laitan. Olisi ehkä se tärkein. Mä en tiedä, keksisinkö kovin tarkasti, että miten toisin en olisi voinut laittaa, mutta
Tämänhetkinen Bylston sijoittelu oli semmoinen, että eri ikäisissä hakkuaukeissa ne oli kussakin eri ikäluokassa oli ehkä yksi tai kaksi Bylstöä, sitten eri metsätyypeissä oli vain joitain pyydyksiä. Se ikään kuin ei antanut ihan niin hyvä, niin kattavaa kuvaa siitä metsästä, kuin mä olisin toivonut. Mutta ainoa ratkaisu siihen tietysti olisi ottaa kaksi kertaa enemmän pyydyksiä, siihen mulla ei ole resursseja lainkaan. No okei, sitten seuraava kysymys. Mikä olisi se tärkein asia, yksi asia, minkä tekisit toisin, jos sulla olisi ollut rajattomat resurssit? Juu, silloin olisi ollut 120 pyydystä ja vieläpä niitä 120 pyydystä Kivalin kansallispuiston, 120 pyydystä Kongan puolella raja ja vähän enemmän alueita. Ja sen jälkeen valtavasti ihmisiä, jotka oikeasti laittelee niitä näytteitä. Suurimpia ongelmia tässä on ollut, että mä oon kerännyt oikein ison aineiston. Siellä on ties kuinka paljon uusia lajeja ja kaikkea uutta kiinnostaa. Mä oon saanut sitä käsiteltyä yhden alaheimon porapistiä ja sitten kaikki ne muut lojuu yhä tuolla museon nurkissa ja meillä on saatu niitä käsiteltyä. Niin. Joo, eli tämä olisi tämmöinen niin kuin ACDC-tiede, että lisää samaa, että juu, hyvää ei kannata muuttaa. Lisää samaa ja paljon. Joo, kovempaa. Okei, nyt on loppupuheenvuoron aika. Eli tutkimuksella on aina historiansa. Hopkinsin tutkimus on jatkumoa Turun yliopiston pitkäaikaiselle trooppisen luonnon tutkimukselle, joka alkoi jo Linneen aikana. Viime vuosikymmeninä turkulainen tutkimus on keskittynyt Amazonian luontoon, mutta ottaa nyt jalansijaa trooppisessa Afrikassa. Askel on pieni Hopkinsille, mutta suuri ihmiskunnalle. Tutkimuksen lähtökohdat ovat olleet haastavat sekä tutkimusalueiden maantieteellisen sijainnin että lajirikkaan ja huonosti tunnetun eliöryhmän takia. Siksi tutkimusasetelman merkittävyys, omaperäisyys ja uutuus tulee enemmän alueiden sijainnin ja eliöryhmän kautta kuin teoreettisesti haastavasta ja uutta luovasta näkökulmasta. Edellä mainittua ei pidä tulkita kritiikiksi. On näet hyvä muistaa, että teoriat kukoistavat tai kaatuvat havaintojen mukana. Väitöskirjan taksonomiaa ja ekologiaa yhdistävä tutkimusote on hedelmällinen. Paikoin Hopkinsin tekstistä kuitenkin näkee, että hän itsekin tasapainoilee lajimäärää maksivoivan taksonomisen ja vertailtavuutta korostavan ekologisen lähestymistavan välillä. Toisaalta paikoin Hopkins tuntuu roikkuvan väitteissä malaisi on hyvä menetelmä, vaikka oma aineisto kertoo osin eri tarinaa. Tällainen kipuilu on tieteessä hyvä merkki. Ajatukset ja teoriat ovat ristiriidassa empiirisen todellisuuden kanssa. Tästä seuraa yleensä tieteellisesti jotain hyvää. Itse asiassa tänään sain tietää, että Hopkins on jo saanut postdoc-rahoitusta malaisepyyntiin liittyen. Keskustelumme tänään oli tieteellisesti mielenkiintoista, korkeatasoista ja ainakin allekirjoittaneille opettavaista. Hopkins pystyy hyvin perustelemaan valitsemansa tutkimusotteen menetelmät ja tulosten tulkinnan. Hänestä on selvästi kasvamassa Turun trooppisen hyönteistutkimusperinteen jatkaja. Suosittelen Turun yliopiston matemaattis-luonnontieteelliselle tiedekunnalle filosofian maisteri Tapani Hopkinsin väitöskirjan hyväksymistä. Tämän jälkeen kehotan niitä arvoisia läsnäolijoita, joilla on jotain huomaattamista väitöskirjan johdosta, pyytämään puheenvuoron Kustokselta. Ja selvennyksenä tämä on muodollisia huomautuksia varten. Yleisökysymykset tulevat vielä erikseen tilaisuuden päätyttyä. Ja jos haluatte huomauttaa, niin painakaa sieltä nosta kättä -toimintoa, eli raise hand -toimintoa käyttäen. Väitöstilaisuus on päättynyt. Ja tässä olikin se muodollinen väitöstilaisuus. Ja jatkamme lyhyen tauon jälkeen yleisökysymyksillä. Kaikki kysymykset ja kommentit ovat erittäin tervetulleita. Ja Ilari, meidän Kustoksemme, johtaa puhetta. Joo, pidetään tuommoinen 5 minuutin tauko ja palataan sen jälkeen
sen jälkeen. Tavoitteena, tarkoituksena on se, että saatte kysyä, mutta samalla myös, jos on, nyt kun ei valitettavasti meillä ole kahvitilaisuutta eikä karonkkaa tänään, niin jos haluaa sanoa myös muutamia sanoja Tapanille ja Atelle, niin se onnistuu pienen tauon jälkeen. Eli pidetään 5 minuuttia taukoa, palataan sen jälkeen paikalle. Kiitoksia. No niin, nyt on 5 minuutin tauko pidetty. Ainakin mä palan halusta päästä sanomaan
onnea Tapanille ja Atelle, mutta otetaan ennen tätä vapaata sanaa, niin jos on kysyttävää Tapanille kysymyksiä tästä aiheesta ja väitöskirjasta, niin voitte kysyä, eli voitte laittaa chattiin kysymyksen tai sitten voitte pyytää puheenvuoroa ihan pyytämällä. Avaatte mikrofonia ja pyydätte puheenvuoroa tai sitten voitte laittaa sieltä nostaa kättä tuolta raise hand-toiminnon kautta, eli siitä millä vaan tavalla. Otetaan tähän alkuun varmasti, meillähän on verkkolomake ollut vielä, niin onkohan sinne Tapani tullut? Tarkistin juuri, eikö ole tullut yhtään kysymyksiä. Joo. Pakkohan tietenkään ei ole kysyä, että nyt on ei mahdollisuus, ole. Mutta pakko ei ole. Nimenomaan. Ei näytä tulevan tota, mehän voidaan tässä muutama sana sanoa lämmitellä. Nyt Hannalla on käsi pystyssä, eli tota, pieni hetki, mä aukasen täältä tota. Nyt pitäisi olla Hanna mikrofoni auki. Ole hyvä. Joo. Näyttää olevan. Kuuluuko ääni? Joo, ääni kuuluu ääni. Joo. Mä ihan tota, ajattelin vaan avata pelin ja onnitella, että hienosti selviydytty. Kiitos. Aika kinkkisiä kysymyksiä mukana ja mä joissain kohtaa mietin, että kuinkahan Tapani tästä mahtaa selvitä, mutta hienosti selvisit. Ei, mutta semmoiset tähän kysymykset on kiinnostavimpia, muuten tilaisuudessa tulee semmoista tylsää tekstin läpikahlaamista. Nimenomaan. Ja nyt on Juhanilla kysymys, että kaikkeen tutkimukseen liittyy aina oho-hetkiä. Mikä oli huvittavin? Riippuu mikä on, onko se oho-hetki, siis ei semmoinen, että oho kuinka hieno vai oho, miten tässä näin kävi, mutta mä arvelen, että sitä jälkimmäistä tarkoitat. Varmaan se huvittavin oli se, kun päättelin suuressa viisaudessani, että rupean tyhjentämään joitain pyydyksiä 3 tunnin välein, ja ajatuksena oli, että mä saisin selville, että mihin vuorokauden aikaan ne pisteet lentää. Ja se johti ainoastaan siihen, että olin tehnyt sitä kaksi päivää, 2 yötä, ja olin täysin uneton, niin sitten me käveltiin suoraan keskelle norsulaumaa, ja vietettiin 3 tuntia puussa, kun ne norsut hätkähti ja hyökkäsi meidän kimppuun. Ja tästä päättelin, että ei kannata yrittää selvittää, mihin vuorokauden aikaan pisteeseen lentää. Se ei toimi. Kyllä. Hyvä. Joo, tuommoisia oho-hetkiä ei ihan joka väitöskirjatutkimuksessa tule vastaan. Kuulosti hyvältä. Tulisiko lisää kysymyksiä Tapanille vielä, tai kommentteja? Mä voin ottaa tähän väliin. Voitte miettiä kysymyksiä vielä, jos tulee mieleen, mutta mä haluan tähän väliin tota, arvoisaa vastaväittäjää kiittää erinomaisesta työstä. Me mietittiin pitkään Tapanin kanssa, että ketä me kutsutaan vastaväittäjäksi, ja Atte oli kyllä niin kuin ilmiselvä vaihtoehto meille heti alusta. Hän on, niin kuin huomasitte, niin äärimmäisen hyvin veti keskustelua mielenkiintoisella tavalla, ja ainakin mulle tämä oli jälleen kerran semmoinen väitöstilaisuus, missä oppi koko ajan valtavasti uutta. Ei ole ihme, että Atte on palkittu opettaja myös, eli se näkyy tuosta rautaisesta otteesta. Eli suuret kiitokset Atte tästä työstä, minkä olet tehnyt, ja erittäin hyvästä keskustelusta. Upeasti haastoit Tapania, mutta niin kuin Hanna tuossa sanoi, aika mukavasti Tapani pystyy jokaiseen tota, kysymykseen löysitte yhteisen sävelen sieltä, mutta oli hienoa se, että sulla oli kevyempiä kysymyksiä, mutta sitten oli todella tota, haastavia kysymyksiä myös, ja kaikki osoitti sen, että sä oot todella lukenut tämän työn. Sekään ei ole aina itsestään selvää, että vastaväittäjä hirvittävän hyvin tunti sitä, että aika usein kiireellä, mutta susta näkyy aivan selvästi, että sä oot todella nähnyt tässä vaivaa paljon, ja me saatiin nauttia erittäin hyvästä keskustelusta. Eli kyllä mä tuossa laitoin jo twiittiäkin myös Jyväskylän yliopiston suuntaan, että pitäkää kiinni tästä miehestä, ei kannata päästää pois. Sitten me otetaan hänet Turkuun tänne. Ajattelin jo sanoa, että Turkuhan mieleen on. Nimenomaan.
Ja sitten heti samaan syssyyn mä haluan onnitella nyt Tapania. Tosiaan tässä on pitkä reissu takana, eli 7 vuotta oot tehnyt työtä, ja siinä on tietysti pitkä aikaa selittää se, että aika harvassa väitöskirjatyössä tehdään vuotta maastossa, eli oikeastaan putkeen maastotöitä kokonaista vuotta, eli aineistoa kertyy valtavan paljon. Kaiken taustalla unelma siitä, että pääsee sademetsään tekemään tutkimusta, ja tekee aika ekstriimi hyppäyksen. Tapanihan teki graduaan tuolla pohjoisessa hyvin erilaisilla alueilla, ja sieltä suoraan sitten sademetsätutkimuksen pariin, ja toivottavasti Tapani jatkat. Ja mä luulen, että meillä on nyt, kun on noin 100 000 pistiäistä odottaa Ugandasta, niin 100 000 pistiäistä on omiaan varmistamaan sen, että Tapani ei Turusta, vaikka nyt onkin siellä Pohjanmaan suunnalla asustelee, niin tulee olemaan meillä hommissa mukana. Ja me ollaan osittain jo varmistettu, eli tuolla Tapanin kotona on tällä hetkellä myös amazonisia pistiäisiä tutkittavana, eli hommat jatkuu yhdessä itse kahdella matkalla. Itse asiassa tuossa ihan käden ulottuvilla. Niin justiin, joo. Mutta valtava lämpimät onnittelut, Tapani, sulle. On ollut hienoa tehdä sun kanssa töitä, ja sä oot yksi niistä jatko-opiskelijoista, jolta mä oon oppinut ihan valtavasti, ja joiden kanssa mä oon tuntenut sen, että jatko-opiskelijat usein tuntee tiedettä paljon paremmin kuin ohjaajat, eli oon hirveän paljon oppinut, suuret kiitokset siitä. Se, mikä mua on valtavasti lämmittänyt kanssa, on se, että Turun aikana niin Tapanilla, me ollaan huomattu, että Tapani ei pelkästään Turussa ole kiinnostanut loispistiäiset, vaan tässä on samaan aikaan me ollaan saatu koko meidän biodiversiteettiyksikön porukka, me ollaan saatu seurata vierestä, kun tapasit Johannan PD-yksikössä eläinmuseon käytävillä, ja perhe on kasvanut tutkimuksen myötä samalla, eli ja väitös tulevat pistiäistutkijat tulee. Tulevat pistiäistutkijat, assistentit on siellä, ja tästä päästään niin kuin siihen aiheeseen, että on aina, mitä mä aina sanon itse asiassa Karonkoissa jatko-opiskelijoille, niin on se, että väitöskirja ei ole pelkästään väittelijän työ, vaan se on isosti myös perheen työ, ja haluan sitä kautta onnitella Johannaa ja lapsia, ja toisaalta Tapanin vanhempia ja muuta perhettä myös siitä tästä työstä, minkä Tapani on tehnyt. Näin. Eli valtavasti onnea sekä Atelle että Tapanille. Ja tällä välin, tänne on ilmestynyt yksi kysymys nytten. Eli otetaan Johannan kysymys, eli 100 litraa hyönteisiä Ugandasta. Mikä on niiden suhteen seuraava askel? Nyt kannattaa vastata oikein. Joo. Vaimo tuota kysymässä. Tietysti löytää lisää Epirössä Johannia. Varmaan se tulee olemaan seuraava alaheimo. Sieltä me ollaan katsottiin pari alaheimoa, mitä poimitaan sieltä näytteestä ja sitten neulataan. Tehdään tismalleen se sama, mitä tässä väikkärissä. Katsotaan niitä ekologiaa, katsotaan niitä taksonomia, kuvataan lait ja verrataan Amazoniaan. Nyt tässä väikkärissä on ikään kuin luotu se pohjarakennelma, että miten me näitä pisteitä käsitellään ja sitten jatketaan samaa mallia. Mutta sen lisäksi mä kyllä haluan nyt sitä DNAta ruveta eristymään. Että nythän meillä on 6 porapistiäislajia Ugandasta, mutta ihan varmasti, jos me sitä DNAta otettaisiin, niin parisen lajia lisää löytyisi helpostikin. Tosin kaikki saa ehkä odottaa hieman koronan jälkeisen aikaa. Tällä hetkellä se mun suurin mietintä on vaan, että onko ne pisteiset edes hyvä kunnossa vai onko ne kaikki kuivahtunut sinne museolle, kun tässä niin kovin paljon museolla tullut vietetty aikaa. Kyllä. Ja tämä DNA-keskustelu, jos saan sen verran osallistua tähän kanssa, tämä on itse asiassa loispistiesten ja trooppisten loispistiesten tapauksessa erittäin ajankohtainen keskustelu, ja mihin Tapanikin on ansiokkaasti tuolla sosiaalisen median puolella osallistunut tässä viimeisten viikkojen aikana. Nimittäin loispistiest on yksi niistä ryhmistä, jossa nyt on otettu ensiaskeleet sille, että on satoja lajeja kuvattu pelkästään DNA:han perustuen. Ja se on herättänyt hyvin paljon keskustelua siitä, että mikä on sen DNA:n
DNA on tavallaan käytön rajat, että käytäänkö niitä lajien löytämiseen, vaikka myös sitten lajien kuvausten tekemiseen. Ja tämä on, täällä voi sanoa, että tässä trooppisessa pistiäismaailmassa, joka ei hirvittävän laaja ole, niin tässä on aikamoista kiehuntaa tällä hetkellä ja kuplimista eri puolilla mielipiteet kehittyy puoleen ja toiseen. Täällä on täällä on Hannalta tullut kysymys, mutta varmaan sitä ennen Aleksi ehti laittaa käden pystyyn, niin annetaan siinä järjestyksessä. Eli ensin Aleksi, ole hyvä, ja sen jälkeen mennään Hannan kysymykseen. Ai niin, anteeksi Aleksi, mä avaan sun mikin vielä täältä. Niin. Noin, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Tosiaan Tapani työ oli ihan mielenkiintoinen tällä omaltakin kannaltani, että minunhan piti tuossa gradussani tutkia vähän samaa aineistoa, mutta eri alaheimo-osalta. Mutta kuitenkin niin kysymykseni olisi, että jos voisit antaa yhden neuvon tulevalle jatko-opiskelijalle, niin mikä se olisi? Yksi neuvo on aika vaikea, että silloin kun mä rupean neuvomaan, yleensä syydän niitä satoja neuvoja, niistä ei ota kukaan selvää enää. Mutta jos olisi yksi neuvo melkein yleisesti tulevalle jatko-opiskelijalle, niin se on sitä, että rupeaa jatko-opiskelemaan semmoista, mikä oikeasti kiinnostaa itseä, että muuten sitä ei jaksa. Että silloin, jos olisi löytänyt jotain, mikä on itsestä valtavan kiinnostaa, niin sitten sitä tekee vaikka 7 vuottakin, mutta sitten jos ei kiinnosta, niin siitä tulee vaan leipiintynyt, että leipätyöt, ja sitten siitä ei tule mitään. Joo, kiitos. Hyvä. Sitten on Hannalla myös, Hanna antaa ohjeistuksen sitten taas Tapanin suuntaan, eli valitse ensi kerralla yleisempi ryhmä, niin pääsee ekologian suhteen syvemmälle ja hymiö perään. Samaa mieltä. Kyllä. Noita pimpliinejä ja vankkiinejähän meillä on mietitty rusaupisteessa, että mikä sitten vankkiineillekin on joku suomenkielinen vastine, mutta sitä mä en muista tarkalleen. Siinä puhutaan jo jostain 800,000 yksilöstä tai 10,000 yksilöstä, niin silloin pitäisi päästä oikein kiinnostaviin ekologisiin kysymyksiin käsiksi. Voinko mä huudella väliin? Ilman muuta, ole hyvä. Joo, kun mä en löydä sitä kättä täältä mistään, niin mä pystyn se on ehkä niinku heti estetty, että nyt turpa kiinni. Sä olet Tapanin kanssa päätähtänä, että saat huudella niin, koska haluat. Ei, totta. Joo, totta, tietenkin Ilari tuossa sanoi, että tai mainitsit, että jos ei Jyväskylä mua pidä, niin sitten Turku kaappaa, mutta kyllähän mä sillä yritinkin 10 vuotta sitten hakee, mutta ei otettu. Ei otettu. Ai, tulee piikkiä. Niin. Kyllä me nyt otettaisiin. Niin, tätä tilannetta ei silloin olisi, että siinä mielessä olisi missattu tämä, että jotain hyvää sitten toivon mukaan kaikesta. Nimenomaan. Mutta joo, kiitos, että tietenkin Ilarille, että pyyti tähän, ja sitten Tapsalle tietenkin hyvästä mielenkiintoista keskustelusta, eli niin kuin mä sanoinkin Tapsalle ennen väitöstä jossain, että kyselen semmoisia yleisiä asioita, mihin ei ole niin kuin oikeaa vastausta, ja vaikka niihin olisikin, niin mä en ole ehtinyt ottaa itse selvää, eli siinä mielessä niin kuin juuri tämmöinen niin kuin itsellekin oppimistilaisuus, että vähän niin kuin perehtyy osittain näihin isoihin teemoihin, ja sitten toisaalta se, että pitää niin kuin silleen sen perin silleen elävänä, että ei omassakaan päässä välttämättä mitään oikeaa vastausta, vaan että katsotaan, mitä siitä sitten tulee, ja yleisö sitten ehkä voi olla, että kumpikin on täysin väärässä, mutta ehkä kivempi niin, mutta että kyllä siinä oppii itsekin. Ja ehkä sitten, mitä niin kuin tässä nyt sitten tietenkin Tapsalle näin niin kuin vinkkinä
tuli, että niin kuin otit itsekin esiin tuosta niin kuin Turun hyönteistutkimuksen historiaa, ja sitten mekin käytiin läpi tuossa väityksessä jotain niin kuin esimerkiksi nyt näiden joidenkin ajatusten historiaa läpi, eli tietyllä tavalla korostaa sen, että jossain vaiheessa sitten, nyt kun sulla on enemmän aikaa, kun ei tarvitse väitöskirjaa miettiä, niin se on kyllä hirveän hyödyllistä niin kuin lukea vanhoja tekstejä ja vanhoja ajatuksia ja huomata, että ei sieltä välttämättä niin hirveästi mitään uutta tullut. Että ainoa, mitä on tullut lisää, niin on sellainen tietokone, jolla pystytään sitten simuloimaan asioita ja tekemään tuommoisia. Mutta ne perus niin kuin ne tieteelliset ajatukset niin on ollut hyvin kauan. Ja siinä mielessä sitten niin kannustan tämmöiseen niin kuin historian seuraamiseen niin kuin tieteen teko mielessä, miksei muutenkin. Ja aika nopeastihan se on sitten niin, että Tapsakin on historiaa, että seuraava jo tulee joku gradulainen tai niin kuin väitöskirjan tekijä, niin sit katsotaan, tai niin, että Hopkins on osa tätä Turun jatkumoa, että sieltä sitten ammennetaan. Ja puolet menetelmistä, mitä on käyttänyt, niin osoittautuu vanhentuneeksi. Niinhän se aina on, että siis näinhän se tiede toimii, mutta onhan tässä toisaalta tullut sitten semmoisia, niin kuin tämä DNA-asia, mikä selkeästi on niin kuin siihen mitään uusinta uutta, mutta et niinku, et esimerkiksi varmaan loispistiäistutkimuksen ja trooppisen loispistiäistutkimuksen ja niinku sun osalta niinku uusi askel, ja näinhän se niinku pitää mennäkin, että kohti uusia haasteita. Et onnittelut minunkin puolestani. Hyvin vedetty. Ja tässä vaiheessa varmaan haluan vielä sen, täällä on jonkun verran on myös co-autoreita, jotka on ollut mukana näissä tutkimuksissa, niin haluan kiittää. Esimerkiksi Hanna on ollut tutkimuksissa mukana nyt Tapanin työssä, mutta myös muissa meidän pisteestutkimuksissa aikaisemmin paljon, kiitos ja onnittelut myös kaikille co-autoreille tässä samalla. Nyt tulee Johannalta kysymys, että jos resurssit tai korona eivät olisi esteenä, millaisen karonkan olisit järjestänyt? No niin. Rehellisesti sanoen en olisi järjestänyt. Mä en ole karonka ihmisiä, niin mä olisin livistänyt siitä. Joo. nyt ei tarvinnut. Joo. Me käytiin Tapanin kanssa tiedoksi kaikille niin aika paljon tässä keskustelua, hyvä henkistä ja hauskaa keskustelua jo aika pitkään, parin vuoden ajan ollaan käyty siitä, että millä tavalla nämä Turun aika tiukatkin akateemiset perinteet näkyisi siinä. Ja Tapani oli jonkun verran valmis niitä myös uudistamaan, ja mä olin sitten taas enemmän perinteisempi mies, ja on sitten ollut vähän vastavoimainen, että ei nyt uudisteta ihan kaikkea, mutta toivottavasti päästään. Meillä on tarkoituksena se, että heti kun koronasta päästään sen verran, että yliopiston koronavalo ja alueella ei ole enää niin paha tilanne, mikä nyt saattaa totta kai mennä ainakin kesään asti, niin tarkoitus on se, että kokoonnuttaisiin silloin, kun Tapani seuraavaksi tulee sellaiseen hetkeen Turkuun, niin kakkukahveille nyt ainakin tuonne biodiversiteettiyksikköön ja itse asiassa Atenia Tapanin kanssa on myös sovittu, että me otetaan myös tämä yhteinen illallinen jossain vaiheessa. Nythän tämä koronatilanne pakottaa meidät siihen, että meillä on hyvin tämmöinen erilainen, ja joudutaan näitä sinällään ihan kivoja perinteitä ja kivoja keskusteluja, mitkä tähän protokolliin kuuluu, niin joudutaan niitä sitten vähän ainakin siirtämään tulevaisuuteen. Ja tämä on sinällään aika historiallinen hetki nyt, että tämä on varmaan yksi ensimmäisistä väitöksistä nyt Turussa, jotka on niin kuin ihan sanan varsinaisessa merkityksessä etäväitöksiä, eli jos ajattelee vaikka missä mä oon viimeksi ollut kustoksena, niin etäväitös, niin meillä on sentään minä ja väittelijä ollaan ollut samassa salissa, mutta nyt me ollaan kolmella suunnalla Suomea, kaikki eri kaupungeissa, niin tämä on oikein todella etäväitös nyt. Sinällään tehdään vähän historiaa, ja ainakin tällä meidän puolen väitöksissä. Juhani kommentoi, että kuvitteletko, että oltaisiin päästetty livistämään? Mä oon samaa mieltä Juhanin kanssa. No, Ilari on Turussa ja Juhani Oulussa, niin mä olisin kyllä livistynyt hyvin täällä puolivälissä. Sä oot välissä siinä.
Sirkku on myös näköjään kommentoinut, että siinä on ne 100 litraa muuta, jotka odottamassa. Nimenomaan. Ja niissäkin on varmasti ihan ties kuinka paljon uusia lajeja asiassa. Että melkein pitäisi järjestää niin, että joku rupeaisi niitäkin käsittelemään. Mä en omana elinaikana niihin ehdi. Vihjene, jos kuulijoiden joukossa on joku, joka haluaa tutkia trooppisia hyönteisiä, niin 100 litraa olisi hyönteisiä, mä mielellään annan niitä tutkia, kunhan käsittelee niitä varoina. Hyvä. Tuleeko vielä puheenvuoropyyntöjä tai kysymyksiä mieleen? Näyttää, tässä eipä, on... eipä varmaan. Muuta kuin, että kiitoksia Ilarille ja Atelle. Tämä on ollut joko oikein miellyttävä tilaisuus. Päästiin jopa tekemään väitöstilaisuudesta melkein kiinnostavan ja katsomisen arvoisen, mikä on parempi kuin mitä mä odotin. Kyllä tämä oli erittäin hyvä keskustelu teille. Eli suuret kiitokset teille kahdelle, että teitte näin hyvän keskustelun. Ja molemmille vielä kerran isot onnittelut. Onnittelut ja niin kuin sanottu, niin Tapania ei päästetä ihan livistämään näitä juhlallisuuksista sitten, vaan heti kun tilanteet helpottaa, niin me palaamme yhteen ja juhlistetaan ja sama koskee Attea myös. Joo. Näin. Onko muuten... Hei, täällä on vielä sirkulla, että onko vastaväittäjällä hyönteishaavi työhuoneessa? Ja siihen on vastattukin näköjään chatissa myöskin, että on. Ai joo, Atte on jo vastannut, joo. Kyllä. Väitelijöillä saa olla hyönteishaavi ja pisteisjuliste, väittelijöillä ainoastaan toi pisteisjuliste takana. Joo. Ilarilla sitten ei ole näköjään mitään, mutta saakin vastuksena. Joo. Joo, me tästä itse asiassa tuossa ennen kuin kokoonnuttiin Tapanin ja Juhanin ja Aten kanssa vähän aikaisemmin jo tähän 11.30 koneiden äärelle ja varmisteltiin yhteyksien toimimista, niin silloin keskusteltiin myös tästä hyönteishaavista, joka tuolla huoneessa on. Ja toisaalta mua helpottaa hirveästi katsoa Aten työhuonetta tuolla, niin ne on ne kaikki työhuoneet on yliopistolla aika pöytä ei ole ihan niin kuin tip-top, niin mulla tulee ihan hyvä fiilis siitä, kun vertaa omaan huoneeseen, mulla on ihan samassa kunnossa. Että... Katu-uskottavuutta tuo. Katu-uskottavuutta, nimenomaan. Joo, hyvä. Hienoa. Joo. Ja sitten jos tulee myöhemmin mieleen kysymyksiä, niin niitä saa ihan mielellään lähettää. Munhan yhteistyötä löytyy verkkosivuilta. Ja tämän tilaisuuden tallenne ilmestyi jollain aikataululla YouTubeen vielä jälkikäteen, eli jos haluaa kerrota parhaimpia paloja, niin onnistuu sieltä, ja silloin se tulee tekstitettynä sekä suomeksi, englanniksi että ruotsiksi. Wow. Joo. Hienoa. Jollei muuta, niin mä varmaan päätän tämän tilaisuuden. Kiitoksia kaikille, kun tulitte katsomaan. Kiitos. Kiitos paljon. Hyvää viikonloppua kaikille, ja kevään odotusta.